Ja urheilulla sen kun vain jatketaan TV2 puolella. Nyt tervetuloa takaisin tänne Paimioon ja Jukolan viestiin. Ja tämä onkin aivan loistava hetki saapua tänne, sillä tuohon veljesten lähtöön on aikaa enää noin vartti. Ja sitten todellakin Jukolan yö on valmis alkamaan. Voittaja meillä on selvillä noin 7:00 jälkeen, joten pitkä yö tässä on edessä, mutta toivottavasti pysytte hereillä ja kanssamme aamuun asti. Ainakin pyrimme tarjoamaan teille paljon mielenkiintoisia vieraita ja tunnelmia tuolta kisakylästä. Ja jopa uutuutena palautamme vähän TV:nkin puolelle noita radiorasteja, nimittäin tätä lähetystä voi kuunnella myös Yle Puheen taajuudelta ja toki sitten tässä TV2:ssa. Ja me tässä yön aikana pyrimme paljon sitten seuraamaan toki myös tuota Twitteriä. Jo Venlojen lähetyksen aikana sieltä tuli paljon viestejä. Muun muassa Velho K. kehui sitä, miten kyllä vetää kuvaa. Ja taas maastossa kuin vuori. Kauris upea kuva, eli Timo Mikkolan tarjoamaa kuvaa tuolta maastosta. Hän kehaisee ja sitä on luvassa myös yön aikana, joten toivottavasti tarjoamme teille todellakin hyvän ja mielenkiintoisen lähetyksen. Hashtag Jukola Yle. Se on sitten käytössä. Laittakaahan sinne twiitit laulamaan, niin poimitaan niitäkin tässä yön aikana. Tämä Ylen studio, joka on nimetty tällaiseksi, tässä näette vielä näitä twittereitä ja Velho K:n twiitti tosiaankin tuosta jo Venlojen aikana, mutta nyt sitten vain lisää tässä Jukolan yön tiimelyksessä. Tämä Ylen studio on nimetty tällaiseksi merikotkan pesäksi, koska me olemme vähän täällä korkeammalla, mutta tuolla vähän alempana siellä ihmiset odottelevat innokkaina jo lähtöä, joten eiköhän mennä mekin sinne. Ainakin toimittajamme Riikka Smolander on varmasti ahtaissa paikoissa. No aika ahdasta täällä on. Todella paljon ihmisiä on tullut seuraamaan tätä upeaa Jukolan miesten viestin lähtöä. Kohtahan se starttaa ja tämä on todella odotettu hetki. Tänne on kokoontunut hirveästi ihmisiä, eväiden ja kameroiden ja peittoja ja vilttiä ja kaikkien kanssa. Vähän viileä iltaa, mutta aika mukavassa kelissä ollaan, vai kuinka? Kilpailujohtaja Janne Virtanen. Kyllä erinomaisen mukavassa ja on tämmöisen lämpimän päivän iltana joka tapauksessa. Sinä sanoit, että tänään olet saanut olla aika rauhallisin mieli ja kauheasti ei ole tekemistä ollut. Olet saanut täällä nautiskella, niinkö se on ollut? Joo, meillä järjestelmä näköjään toimii ja meidän laaja organisaatio on hoitanut hommat hyvin ja näköjään meillä on kaikki hyvällä mallilla ja kiva odottaa tätä viikonlopun ehkä keskeisintä H-hetkeä tässä hetken päästä. Minkälaisin miettei sinä katselet tätä yleisömerta täällä, jonka keskellä me olemme? Tuleeko sellainen ehkä liikuttunutkin olo? Osittain tulee ja aika tunnelmallinen ja selvästi se odotus huokuu tässä ja huomataan, että varmaan tämä on se hetki, mitä kaikki odottaa. Onko kaikki mennyt hyvin, kun ajattelet nyt Venlojen päivää ja kohti nyt tätä iltaa ja yötä? Kyllä, siis kaikki on erinomaisen hyvin. Mä erittäin tyytyväinen siihen, mitä me on saatu aikaa ja miten tämä Lounajukola on tähän asti mennyt. Ja toivon kaikkea hyvää tietysti, että jatkuu myös tuonne sunnuntaihin asti. Mitä odotat yöltä? Minkälaista kilpailua odotat? On hirmu huonosti ehtinyt seuraamaan sitä nyt, että kuka siellä parhaiten pärjää, mutta toivottavasti tulee tiukka kisa, mikä ratkeaa vasta siellä hankkuriosuuden viime metreillä. Otetaan tästä vielä yksi kommentti yleisöstä. Tervehdys, mistä sitä on tultu seuraamaan Jukolan viestiä? Heinolasta ja minä olen tullut Vääksystä, mutta meidän joukkueen pääsisi Heinolasta. Oletteko koko illan tai päivä olleet jo täällä nyt iltaa? Joo, kyllä ollaan. Linja-autolla tultiin aamulla. Ja koko yökö kannustetaan? Kyllä, kyllä. Ei ole edes telttaa eikä makuupussia mukana, että kyllä on tarkoitus koko yö täällä olla mukana katsomassa. Kerro vielä, missä piilee Jukolan taika? En mä osaa sanoa. Tänne on vaan tultava. Kyllä sen sitten tietää, kun tulee tänne. Entäs Janne? Kyllä se tunnelma ja tunnelma on varmaan se sana, mikä täällä useimmilla on mielessä. Me jäämme tänne kannustavaan. Joo, kannustusta varmasti jokainen tarvitsee. Veikkaan, että ihan huippuseuratkin tarvitsevat sitä kannustusta. Kalevan Rastin valmentaja Antti Harju, Turun Metsäkävelijän valmentaja Juha Suntila, tervetuloa studioon. Te edustatte sitä huippupuolta tästä. Antti, Kalevan Rasti vienyt ne 3 viimeistä voittoa. Onko 4. kuinka mahdollinen? Kyllä se mahdollinen on tänä vuonna, mutta on kyllä paljon muitakin kovia joukkueita viivalla ja uskon, että tästä viestistä tulee tasaisempi kuin Jukolan viesti on ollut pitkän aikaa. Niin, ja kun teidän joukkueesta sveitsiläinen Fabian Hertner valitsi, että hän haluaa kaveriporukan kanssa suunnistaa tämän vuoden ja edustaa ULV Baselandia, niin minkälaista kädenvääntöä Antti siitä oikeasti käyty? Ehkä aikanaan on, mutta tässä viime aikoina on nyt keskitytty pelkästään tähän viestiin ja siihen, miten me se tullaan juoksemaan. Että Fabian juoksee nyt Baselandissa ja ensi vuonna Kalevan Rastissa ja
voihan se olla, että tässä saattaa tulla puheeksi jossain vaiheessa nämä suunnistuksen seuraedustussäännöt vähän laajemmaltakin, että josko jonkunnäköinen yhteinen edustussääntö joko Euroopan laajuisesti tai ainakin Pohjoismaissa saataisiin aikaiseksi, mutta se on sitten joskus edessäpäin ja nyt juostaan tämän vuoden Jukola. Ja tämä varmasti edesauttaa sitä, että tästä keskustelua ehkä sitten syytäkin tehdä, että se on säännönmukaista. Okei, eli te pärjäätte ilman Hertneriäkin sitten Juha Turun metsänkävijöistä. Te olette vähän niin kuin kotikentällä, voiko näin sanoa? No periaatteessa joo, että kyllähän tässä Suna Jussi on kotoisin tästä läheltä, mutta meillä on tuossa seuraamaan ja puolen tunnin päässä. Että kyllä me aika tiuhaan on leireilty tuolla ja kyllä pitäisi olla aika tarkkaa tiedossa nyt, mitä on tulossa. Niin, minkälainen vuosi tämä teille on? Onko tämä vähän sellainen, että nyt Turun, teitä on kuitenkin vähän nostettu spekuloissa, otettu mukaan, että mikäs voisi olla Turun metsänkävijöiden ase tänä vuonna? No, kyllä se nyt on se ase se, että yöllä maltetaan mennä rauhassa ja sitten jätetään sinne päiväosuuksille nämä meidän isoimmat tykit ja koittaa hoitaa sitten homman kotiin mahdollisimman hyvin. Hyvä. Jatketaan kaksikon kanssa vielä sitten tuon startin jälkeen, mutta kun puhutaan ennakkosuosikeista, niin ei voida kyllä unohtaa myöskään norjalaista Halden SK:ta. Ja Fredrik Portin siirtyy Paimiorastista täksi kaudeksi Haldeniin. Hän on kolmannen osuuden viestin viejä ja näin sitten Portin kertoo joukkueen taktiikasta. No meidän taktiikkamme on tehdä oma työ. Joka osuudella, jos kaikki juoksee hyvin, ovat tyytyväisiä omaan osuuteen, niin uskon, että me ollaan siinä lopputaistelussa. Ei meillä ole käyty, tai ainakaan vielä emme ole, olemme käyneet läpi taktiikkaa sen enempää, kuin että keskitytään siihen, mitä me itse voidaan tehdä koko ajan. Ja uskon kyllä, että ratkaisuja syntyy ennen loppukirjaa kuitenkin. Sinulle on povattu sitä yöosuutta, pitkä yöosuutta, ja kuitenkin olet täältä seudulta, eli vähän tunnet niin sanotusti maaston. Tulee heti mieleen, että onko tässä joku taktinen ajatus, että siinä sitten Halden yrittää karata. Totta kai se olisi plussaa, jos näin käy. Ja joo, kyllä me tiedämme, että kolmososuus tulee olemaan ratkaiseva osuus. Tosi pitkä hajonta on ja tosi paljon suunnistusta yöllä. Eli siellä voi tosiaan tapahtua jotain. Siellä voi kyllä, ei ehkä ratkaista viestiin, mutta kuitenkin sen osuuden jälkeen pitää ehdottomasti olla mukana. Niin kyllä se ehkä vähän jokerikortti on. Mulle tarjoutu. Näin uskoo Fredrik Portin. Juha, onko teidänkin kirjoissanne tuo kolmas osuus jonkinlainen avaintekijä? No, kyllä sinne on nyt mielestäni paras mies, eli Daki Tulli valittu. Ja hänellä on hyvät näytöt yöosuuksilta. Ja yleensä maastotyyppi ihan mikä tahansa, niin Daki hoitaa hommaa. Mutta ei ole tarkoitus edes yrittää karata, vaan pysyä mukana nämä pimeät osuudet. Antti Haldenilla kolme suomalaista nyt tällä kertaa. Jarkko Huovila, Fredrik Portin, Mats Haldin. Suomalaiset haluavat ja janoavat Jukolan voittoa. Onko se jonkinlainen ase Haldenille tänä vuonna? No onhan se tietysti yksi enemmän kuin meillä. Lähtökohtaisesti, että suomalaisille Jukolan viesti on hirvittävän tärkeä tapahtuma ja siitä saa ekstra latauksen ilman muuta. Mutta uskon kyllä, että se on yhtä lailla myös ulkomaalaisille, jotka edustaa suomalaista seuraa. He tietää, että tämä on iso juttu ja saa siitä samanlaista kiksiä kuin suomalaiset ihan kansallisuudesta riippumatta. Hyvä, nyt me lähdemme ottamaan kyllä niitä kiksejä sitten tuosta mahtavasta veljesten startista. Siihen on muutama minuutin aikaa. Tästä selostamo on siellä Jussi Eskola asiantuntijana Janne Salmia ruotsiksi, Leif Lampenius och Totte Smedslund. Kiitokset sinne studioon ja tervetuloa meidänkin puolestamme seuraamaan tätä mahtavaa kesäyön juhlaa. Suunnistusta parhaimmillaan tarjotaan tässä Lounajukolassa, kaikkien aikojen Jukola. Ja tähän
Jukolan viestiin lähtee lähes 1800 joukkuetta. Paljon on julkisuudestakin tuttuja henkilöitä mukana tässä kilpailussa ja mieletön määrä suunnistuksen harrastajia ja on myös ihan ensikertalaisia tässä mukana ja aivan varmasti tämä on upea kokemus kaikille kilpailijoille ja aivan varmasti hieno kokemus kaikille täällä paikan päällä olevillekin. Tässä näette Jukolan viestin osuudet ja niiden pituudet. Ensimmäinen osuus jo heti lähes 14 kilometriä ja siitä leikki lähtee ihan toden teolla käyntiin ja tuossa rapiat 86 kilometriä on radalla mittaa ja aamulla 6:30 aikaan meillä alkaa olla varmaan homma sillä tavalla paketissa, että lämätään kansipahvi kiinni. Mutta tämän yön aikana toivottavasti hyvät katsojat pysytte hyvin hereillä ja sillä tavalla toivomme erittäin jännittävää kilpailua, jossa olisi sopivasti vaihtelua myös tuossa kärjessä ja näin ollen meillä riittäisi jännitettävää ihan sinne ankkuriosuudelle saakka. Uskon, että tämän vuoden kisasta tulee erittäin tasainen. Tässä on monta kärkijoukkuetta, jotka on menettänyt syystä tai toisesta yhden aivan syömähampaansa just näistä ihan aivan ennakkoon top 5 odotetusta joukkueista. Se kyllä tulee tekemään tästä viestistä erityisen mielenkiintoisen. Kaleva Rasti on ottanut 3 voittoa peräjälkeen. Kalevan Rastilla on yhteensä 6 voittoa Jukolan viestistä. Ja täällä moottoriradan tuntumassakin vielä tuolla viitoituksen loppupäässä tai ainakin keskivaiheella on mahtavasti yleisöä, joten tänne on väki löytänyt hienosti paikalle. Tässä ajoharjoitteluradalla on tämä varsinainen kilpailukeskus ja tästä tapahtuu sitten lähtö. Siellä otsalamppuja jo sytytellään pikkuhiljaa. Ilta alkaa hämärtyä täällä Paimiossa ja siinä viime vuoden tulosten perusteella ja sijoitusten perusteella on tämä numerointi, joten Kaleva Rasti numero 1. Heitä siis Fabian Hertner on Baselandin joukkueessa. IFK Lidingö numero 2. Fredrik Johansson ei pysty osallistumaan tähän kisaan. Ja ilman muuta se on takaisku ruotsalaisseuralle. Sören Tele Nykvaan on ehjänä mukana seitsikolla. Halden SK Olav Lundanes poissa. Ja sitten Vaajakosken terästä Jani Lakanen. Pasi Ikonen poissa, Lakanen vaihtoi seuraa, Ikonen pitää ainakin nyt yhden välivuoden, Hiidenkiertäjät numero 6, Sildin veljekset vaihtoivat seuraa, joten aika paljon on tapahtunut tällaisia merkittäviä vaihdoksia ja merkittäviä poisjääntejä on tosiaan niin kuin Janne Salmi totesi. Eksperttinä siis Janne Salmi, 3-kertainen Jukolan viestin voittaja ja 3 kertaa Janne olet tuonut joukkueesi maaliin voittajana ja aivan varmaan nämä ovat olleet yksiä sykähdyttävimpiä hetkiä, mitä sinun urallesi, urheiluurallesi on sattunut ja osunut. No kyllä, niin kuin Antti Harjo tuossa sanoi, niin Jukola on suomalaisille mielettömän tärkeä. Ja oman urani aikana siellä 90-luvulla, 2000-luvun alussa, niin Jukola oli se suurin ja kaunein. Tämä oli niin kuin, tässä oli enemmän pelissä kuin esimerkiksi MM-kisoissa. Ja Jukolan voittajat on kyllä suunnistusperheessä suuria sankareita. Tässä meidän TV-rastimme ensimmäiseltä osuudelta, siellä 3,5 kilometrin kohdalla siis tuo ensimmäinen TV-rasti. Ja aivan varmasti siellä on melkoinen hulina sitten päällä, kun sinne porukka rymyää ihan toden teolla. Ratamestarina Jukolassa on Jukka Oksa. Ja todella lähes 1800 joukkuetta lähtee tähän. Kyseessä on 67. Jukolan viesti. Ja edelliset Jukolat täällä Paimiossa on suunnistettu vuonna 72 ja 93. Siellä miehet ovat valmiina ja on mukana myös naisjoukkueita. Ja hyvä näin. Ja tästä ammutaan hetken kuluttua tällä aseella XA360. Tuo lähtölaukaus, kenraalimajuri Timo Kivinen sen komentaa tuon joukon sitten matkaan. Ja tuo ajoneuvo on tosiaan kuljetuspanssariajoneuvo ja melkoista rytinää sitten hetken kuluttua. Ja ihan varmasti siinä lähtökiihdytyksessä, niin kuin nähtiin jo päivällä Venloen viestissä, naiset painelivat urku auki ja miehet lähtevät vieläkin innokkaampana hetken kuluttua matkaan. Ja hieno räiske. Miehet lähtevät matkaa tässä. Jukolan viesti on täydessä vauhdissa ja siellä tapahtuu. Kyllä taitaa mennä muutama nurikin tuossa, joten
siitä pitää nopeasti sännätä pystyyn ja matkaan tekoon ihan toden teolla. Kärjessä mennään todella hurjaa vauhtia. Södertäljen Ralph Street painelee, näyttää muille kantapäitä. Ja tässä tämä hieno porukka, hieno joukko. Yleisö hurraa, kun Jukolan veljekset pääsevät matkaan. Liukkaasti menee kärki. Ja täällä sitten taempana ryhmä hitaampaa vauhtia, mutta lähti Ralph Street aivan karmeaa vauhtia suorastaan. Siinä Södertälje Nykvarn kolmas viime vuonna. Ja Ralph Street keula paikalla. Ahtaaksi käy. Tuo ura tuossa kohdassa on viitoitusta pitkin, mennään siis noin 800 metriä K-pisteelle. Ja tässä hienoa kuvaa lintuperspektiivistä tuon vanhan tien yli. Niitä on tie katkaistu. Ja sinne metsän siimekseen pikkuhiljaa. On tämä sykähdyttävä näky joka vuosi kyllä. Sellainen jytinä tuntuu tänne studion asti, kun tuosta lähdetään. Ja itse muutaman kerran tämän aloituksen kokeneena, niin se tunne ennen lähtöä on aivan uskomaton. Sitä pelkää ja nauttii yhtä aikaa niin paljon. Ja sitten kun se lähtölaukaus kajahtaa. Tässä pitää lähteä aivan täysillä liikkeelle, jotta saa, kun on noin valtava massa porukkaa liikkeellä, niin siinä pitää päästä, sikäli kun haluaa siellä aivan kärkikahinoissa tällä osuudella olla, niin pitää olla siinä lähtöpisteellä jo siinä hyvissä asemissa, sanotaan vähintään 50 joukossa. Se tarkoittaa sitä, että jos vertaa, että tämä on ajallisesti vastaa tuommoista puolimaratonia, niin ei kukaan lähde puolimaratonia juoksemaan aivan täysillä ensimmäistä kilometriä, mutta tässä se on pakko tehdä. Ja nyt ollaan lähtöpaikalla, siitä porukka lähtee kohti ykkösrastia. Upean näköistä kuvaa. Näin Jukolan viesti on päässyt käyntiin täällä Paimiossa. Ja aika paljon tässä asiantuntijat ovat korostaneet nimenomaan tässä Jukolassa juuri tämän aloituksen tärkeyttä, että siinä pitää aika ehjää suoritusta tehdä, eikä saa jäädä töpeksimään sinne jälkijoukkoihin. Jukola on niin suuri tapahtuma, että jos ykkösrastilla tekee virheen, pari-kolmen minuutin virheen esimerkiksi, niin siinä on sitten jo monta sataa joukkuetta edellä ja niiden ohittaminen ei ole kovin helppoa. Että jossain pienemmässä viestissä, niin virheen paikkaaminen on yksinkertaisempaa, mutta se, että siellä on niin paljon opulaa edessä, että sieltä on vaikea nousta, joten kyllä ensimmäinen rasti on tärkeä. Jos siellä nyt joku näistä kärkijoukkueista jo onnistuu vähän aikaa tuhraamaan, niin se voi olla jo, vaikka puhutaan 86,5 kilometristä, niin jollekin joukkueelle 3 kilometrin jälkeen peli voi olla todella niin kuin hankalaa. Ja täällä joukkueita taempana kärki menee todellakin huimaa vauhtia ja täältä aivan varmasti löytyy jokaiselle suunnistajalle sopivasti vaikeutta ja haastetta tämän yön aikana. Jokaisella osuudella on hienoja kokemuksia luvassa jokaiselle suunnistajalle ja joukkueiden nimiä on kyllä joka lähtöön, muun muassa Kontaten maaliin, Kanuuna, Team Laardi, Turska, jouluksi kotiin ja Lätyn kääntäjä. Tässä muutama poiminta. Ja mieletön oli tämä alkukiihdytys tässä. Ja siellä on vähän tönimistä tuossa kohdassa. Ja näyttää, että siellä menee joku nurinkin, mutta siinä sitten muut hyppäävät tuon kaatuneen suunnistajan yli. Toivottavasti ei käynyt kipeää tuossa kohdassa. Ja tässä ylityksessä tai siltakohdassa osa valitsee tuon siltaylityksen ja suurin osa menee kuitenkin sillan vierestä ohi. Ja siinä Ralph Street numero 3 lähti pitämään siis kovinta vauhtia. Ja hyvin Vaajakosken terän molemmat joukkueet olivat tuossa mukana. Vaajakosken terän kakkosjoukkue Tuukka Jurvakainen aloittaja heillä numero 20 siis. Ja Vaajakosken terän ykkösjoukkue numero 5 Toni Saari oli tuossa näiden hurjien kiihdyttäjien joukossa. Varttimaili. Kyllä huikeita vauhtia vedettiin. 730 metriä on tuonne K-pisteelle. Ja täällä on sitten tuttu kaveri. Jetro on ilman muuta hyvällä meiningillä mukana. Ja puistelee päätä sen verran, että ei nyt sentään lähdetä ihan tuollaiseen
rypistykseen ja taitaa olla näin, että Jetro vetää vähän niin kuin soolona tämän osuuden, tämän avausosuuden ja hän on joukkueensa ainoa jäsen, näin se taitaa olla. Että... Mutta nyt on juuri ohittamassa toiseksi viimeistä kilpailijaa, että hyvältä näyttää. No niin, kaikki ovat matkalla, hymyssä suu siellä Jetrokin painelle. Joo, hyvä. Kaikki on saatu turvallisesti matkaan, näin kai voidaan todeta. Ja Twitterkin mukavasti laulaa, joten antaa laulaa vaan. Me jatketaan tässä vielä Antti Harjun ja Juha Suntilan kanssa hieman tätä kisan pohjustusta ja spekulointia. Nyt se startti tapahtui. Kirill Nikolov Kalevan rastilta ensimmäisenä miehenä ja belgialainen Jannik Michels puolestaan sitten on Turun metsänkävijöiden vastaus tai aloittaja. Mitäs ohjeita Nikolovan ensinnäkin saa, Antti? No, kyllä me on terotettu oikeastaan jokaiselle juoksijalle sitä osuuden alun tärkeyttä, että saa ne ensimmäiset rastit hyvin naulattua ja sellaisen hyvän fiiliksen päälle, niin se nyt päällimmäisenä tietysti Kirillin kanssa oli mielessä ja sitten toisaalta semmoinen malttaminen, että hän on tosi fyysinen, niin kuin Juha joukkueen Michelsikin ja pystyy varmasti niin kuin ei tarvitse ihan täyttä vauhtia siellä juosta ja pysyy silti hyvin mukana, niin sen kaiken energiaa voi sitten käyttää suunnistamiseen. Ja kyllä tuolla sitten jossain vaiheessa osuutta ehkä loppupuolella tulee niitä paikkoja, missä sitten sitä fysiikkaakin pääsee käyttämään. Niin tuntuu, että ainakin varmaan Kalevarasti naisillekin vähän kävi niin, että alku jo oli hankala, niin sitten he eivät olleet ihan siinä lopputaistelussa mukana. Mutta mitäs Juha sanot? Michelsistä. Belgialaisella ei varmaan ihan hirveän monta jukolaviestiä ylipäänsä ole alla, niin minkälainen riski on laittaa sellainen mies aloitukseen, vai onko se riski? No, olisikohan nyt kolmas Jukola menossa, mutta en ihan varma ole, mutta kyllä mies on näyttänyt tuolla Espanjassakin meidän yöreeneissä, että homma toimii ja Tiiumilla meni hyvin ja Finspringin aloituksen voitto tuossa keväällä ja vauhtia on sen verran, että pystyy tekemään rauhallista työtä siinä keulaporukassa vähän taka-alalla ja katsella, miten homma toimii. Ja sitten lopussa löytyy sitten kyllä juoksuvoimaa varmaan ihan tarpeeksi terotettu, että rauhallisuuteen. Hyvä, se on valttia siis. Hei, otetaan sitten vähän spekulointia siitä, että ketkäs ne voisivat olla ne muut haastajat? Onko niitä? On, niin kuin sanoin, niin tosi tasainen kisa varmaan on tulossa ja paljon on niin sanottuja haastajia, että Norjasta Halden SK on ensimmäisenä, vaikka Olav Lundanen ei juoksekaan, niin silti tosi kova seitsikko ja Christian Sanduko, kolme kovaa sveitsiläistä joukkuessa, niin ne sieltä Norjasta ja sitten ruotsalaisia joukkueita tietysti varmaan tämä maastotyyppi sopii heille erittäin hyvin, Lidingö, Göteborg, Södertälje ja Maalungs, että kyllä tässä varmaan niin kuin semmoinen 80 joukkuetta on, jotka nyt teoriassa tässä kohtaa, kun viesti on 5 minuuttia juostu, niin en tiedä, onko joku tietysti saattanut jo koukun leipoa, mutta mun mielestä omaa mahdollisuudet jopa voittoasti. Joo, ehkä toivottavasti. Ja varmaan tässä vaiheessa voisi olla vieläkin enemmän ehkä mukana vielä voittotaistelussa. Mites Turun metsänkävijöiden taktiikka, mikä se on se, niin kuin sanoit, että perässä pitää pysyä, siellä muuten nähdään nyt vähän sitten jo alkuosuuksia, ei ole vielä mitään melko suuria tapahtunut, mutta mikä se tumen sauma nyt on sitten? No kyllä, jos nämä yöosuudet menee niin kuin pitäisi, niin kyllähän siellä nyt 5-6 sakki on minimitavoite, että koitetaan haastaa Kalevan Rastia ja Leadingia, näitä suosikkeja, ja, mutta on siellä monta muutakin hyvää joukkuetta. Linnea voi olla yksi sellainen, mikä pilasi Tiiumilla, mutta miehistö on kova. Sitten Antti, ihan pakko ottaa siitä kiinni, kun Tiiumilassa oli kolme miestä loppukirikamppailussa ja siellä Thierry Jorjou joutui taipumaan, niin kuinka paljon se on hampaankolossa vai pyritäänkö sitä välttämään sitä, että se jäisi siihen loppukirikamppailuun? Kyllä se Thierrylle henkilökohtaisesti varmaan on aika lailla hampaankolossa, kun siellä kävi niin sanotusti kylmät, mutta se varmaan tuo lisää energiaa hänelle henkilökohtaisesti tähän viestiin, että muutenhan meillä 9 miestä teki siellä kuitenkin sen työn, mikä heidän piti tehdä, eli ankkuri lähti siinä vaiheessa maastoa, että oli vielä voittomahdollisuudet. Thierry henkilökohtaisesti on erittäin nälkäinen ja on kyllä sen sanonutkin ja on hyvin valmistautunut tähän kisaan.
Otetaanpa tähän väliin sitten tarinaa yhdestä joukkueesta, joka tavoittelee ehkä ainakin nyt sijoitusta jopa sinne 20 parhaan joukkoon, eli UK Trian, joka onkin tämmöinen kolmen seuran yhdistelmä. Siinä on yhdistetty Sippo Varjarna, ja sitten pitää luntata, mitkä sen kaksi muuta oli. UK Orient ja Achilles UK. Nämä kolme seuraa siis nyt yhdessä, ja he hakevat siltä osin yhteisellä nimittäjällä tuota menestystä, ja tässä vähän tarinaa heistä. Jag har nog väntat på lite sånt här, det är några år och det där. Roligt att det nu lyckades. Vi är ganska många ändå som satsar, ganska målmedvetet. Och vi har bra chanser att klara oss i Finland i de här stora kavlarna. Och annars så individuellt så att jag är nog, det här är nog bara positivt. Nu så känns det nog som att det är ett gäng unga krya killar där. Så vad heter det, vi har en bra bredd och bra stämning där nu så gänget så det ser bra ut. Kauden päätavoite UK Trianille on tietenkin Jukolan viesti. Erillisenä seuroina UK Orient on viime vuosina pärjännyt kolmesta seurasta parhaiten. Sijoitus on ollut parhaimmillaan 40 paikkeilla. Nyt uuden suurseuran tavoitteena on huomattavasti parempi sijoitus. Jag tror vi har en bra gäng i Jukola. Vi kommer att få två bra lag i Jukola och det där första laget kommer att ha chans till klara sig egentligen hur högt som helst, att det kanske onödigt att sätta upp direkta målsättningar, men jag tror inte att vi behöver liksom ge så hemskt mycket åt någon finsk förening åtminstone, och det där finska föreningar i Finland brukar klara sig bra, och i de här terrängerna hit i södra Finland så passar åtminstone största delen skulle jag säga utav vårt gäng, så vi har alla löpt mycket i sådana här terränger. Nu har höga förväntningar att man ska nu kanske riktigt börja ta ut några placeringar på förhand. Det är ändå så pass hård kavel och det är en terräng nu på i år som jag tror att passar de liksom flesta klubbarna från hela det där Norden så att säga. Det är inte på sätt något speciellt, men att nu hoppas jag på att vi ska kunna kriga med 20 bästa. Att så pass bra lag har vi nu. Siinä siis UK Trianin tavoitteet. Miten sä Antti näet tällaisen yhdistelmäjoukkueen, mikä sen tulevaisuus voisi olla? No heillä ainakin mun mielestä tosi hienoa, että saivat vihdoin tämän yhdistymisen aikaiseksi siitä Uudellamaalla, että siitä on kyllä puhuttu jo jonkin aikaa aikaisemminkin, ja hieno tavoite uusi joukkue tuonne 20 parhaan joukkoon, niin mikä siinä, jos ihan ei rivat riitä ja naapurista löytyy hyvä kaveri, niin miksei sitä lyödä sitten hynttyyt yhtä. Onko tämä silti se kehitys, mihin ehkä seurat joutuvat menemään, että joudutaan lyömään hynttyitä yhteen, vai onko tämä nyt vain poikkeustapaus? No onhan näitä ollut ennenkin. Delta, joka sitten kyllä hajosi uudestaan kolmeen osaan ja joitakin muitakin, SKO uusi Uudellamaalla. Että kyllä mä näen, että näitä tulee silloin tällöin, kun nämä mainitsemani edellytykset täyttyy, eli on niinku tavallaan hyvä henkisiä seuraa keskenään ja näin. Ja sitten se avaa taas mahdollisuutta tähän suurviesteissä pärjäämiseen ja jossain määrin myös sen valmennuksen tason nostamiseen. Mutta Juha, esimerkiksi Turun metsänkävijät ja Turun suunnistajat ei ole tässä lyömässä hyntsyitä yhteen. No en usko, että sitä päivää tullaan näkemään. Eikä, onko tällä alueella, teillä on paljon seuroja tullut Turun alueella, mutta pärjääkö kaikki sun mielestä sen verran hyvin, että voivat pärjätä omillaan? No kyllä, se on Painiot ja Angelniemet on hyvin pärjännyt ja toivottavasti pärjää myös jatkossa. Kyllä ne vähän meitä jäljessä varmaan on tuolla. Ehkä sitten muutaman vuoden päästä. Mutta onhan täällä oikeasti silti vähän semmoinen keskittymä. Täällä on paljon MS Parmaa ja muuta. Mikäs tästä Turun seudusta tekee niin vahvan suunnistusalueen sun mielestä? No varmaan täällä on niin hienot maastot, että se varmaan innostaa sit nuoria vähän jatkamaan hommaa. Ja varmaan sitten tuolla sitten näillä vähän vanhemmilla, millä on valmennustoimintaa tuolla Turun alueella, niin innostaa eteenpäin aktiivista, viikoittaista, päivittäistä. Hyvä. Kiitos hyvät herrat Juha ja Antti. Hukkasi sun nime. Menkäähän nauttimaan tästä viestistä ja toivotaan parasta kummallekin joukkueelle. Kiitos. Kiitos. Niin siinä varmaan Niina meinasi Antti Harjua kutsua Pipoksi. Antti Harjun lempinimihän on tosiaan Pipo ja tämä on nyt ihan yleisesti käytössä.
näin se on, Pipo. Pipo piti Pipoa pikkupoikana, sama punainen Pipo muistaakseni oli päässä aina ja siitä se lempinimi aikoinaan tuli. Ja nyt pääsemme tänne Jukolan viestin avausosuudella. Tulemme kohta sinne ensimmäiselle TV-rastille. Timo Mikkola kuvaajana tässä ja Timo on ravistellut hyvin tuon Venlojen viestin jälkeen, jossa sai pitää aika lailla vauhtia. Ja nyt taisi mennä Timo, menikö nurin vai oliko vaan, että pyöräytti siinä kameraa. Mutta kyllä oli kyyti kylmää muuta. Kyllä nyt mennään kyllä todella kova. Juu, kyllä. Aivan mieletön vauhti on päällä. Ja saa nähdä, mitä se tekee tälle viestille. Nähdäänkö tavallaan sellaisia mopon keulimisia, kuinka paljon lähtee homma karkailemaan. 3,5 kilometrin ensimmäinen TV-rasti Jukolan viestissä. Ja sitten kolmannella, viidennellä ja seitsemännellä osuudella saamme myös kuiskaajan mukaan tuolta radiorastilta. Johannes Oikarinen on Yle Puheen lähetyksessä ja saamme hänet sitten muutamaan otteeseen tämän yön aikana mukaan tähän hienoon lähetykseen, jossa ensimmäinen joukkue tulee nyt väliaika paikalle täältä näin isolla numerolla. Tähän. Oliko Ounasvaara hiihtoseura? Olli Ojanaho. Hieno. Bekkelaaket. Karl Kuudeker Koos toi joukkueensa viime vuonna kärjessä ensimmäiseltä osuudelta. Hiidenkiertäjät patana aivan siinä kannassa. Kalevan rasti Nikolov nyt pysyy homma hallussa. Sitten Rajamäen rykmentin Vaher, Varek, Lillumarkka, Lynx, Muuros, Tiissaren, Trian, Fabritius, tämä Trianin aloittaja. Nyt 11. Van Orhus, Nydalensi, kakkosjoukkue, Södertälje kakkosjoukkue, IFK Göteborg, Tiumila voittaja, 15. François Gonon, siellä viestiviejä, KV, Topi Anjala aivan kannassa. Ja nyt on käynyt jo hirvittävä määrä joukkueita tässä väliaika paikalla. Helsingin suunnistajat siinä myös. Helsingin suunnistajillahan on yhteensä 8 Jukolan viestivoittoa. Tästä seuraavaa saadaan kyllä odottaa, en tiedä kuinka pitkään. Kaleva Rastin kakkosjoukkue, siellä 48, erot hyvin pienet tässä vaiheessa. Ja nyt tätä ryhmää tulee. Hiisirasti siellä 68, Sergei Detkov siellä aloittaja. Tampereen Pyrintö siellä 70, Simon Brändi. Reilu minuutti ero kärkeen. Stora Tunan kakkos- ja ykkösjoukkoja menevät peräjälkeen. Kyllä on hurjaa vauhtia pidetty. 3,4 kilometriä suunnistusta 15 minuuttiin. Ja siinä on ollut mäkeä, siinä on ollut suota ja siinä on ollut hakkuaukeita, vähän risukkoa, eli kyllä vauhti on kyllä aivan järjettömän kova. Tosta lähtee tiim, aloittaja hiihtäjä Antti Ojansivu, siellä 90. Hänen takanaan muun muassa Angelniemen ankkurin Tomi Mattila, 1,5 minuuttia ero kärkeen. Ja mukanahan tässä avausosuudella on myös Emit-joukkueesta numerossa 479 Sami Musti Jauhojärvi. Todettakoon vielä tuo aloittaja, tai kärkialoittaja tällä hetkellä, Ounasvaara hiihtoseuran Olli Ojanaho, Suomen paras juniorisuunnistaja monen vuoden takaa omassa sarjassaan, 18 ikävuotta ja röyhkeästi upea. Jukolan viestin aloituksen kärjessä ja kevyellä jalalla oli liikkeellä. Kohta 200 joukkuetta jo käynyt tällä ensimmäisellä TV-rastilla. Muun muassa viimeiset pirkkalaiset, joukkueen numero 255, Raino Pesu, ero kärkeen 2,5 minuuttia. Pesu Ranne on vanha hiihtosuunnistuksen huipputekijä takavuosilta siellä hyvin joukossa mukana. Ja mainitsit Helsingin suunnistajat, että seuraavaa voittoa voidaan joutua vähän aikaa odottamaan, mutta ei välttämättä hirvittävän kauan. Heillä on upea joukkue. Laskeskelin tuossa, että keski-ikä taitaa olla kyllä alle 20. Siellä on Kalle Rantala, sprinttisuunnistusmaajoukkueen valmentaja, vajaa 30 muistaakseni, mutta olisiko kaikki muut alle 20 joukkueessa. Se on mahtava porukka ja Helsingin suunnista, että tulee taku varmasti nousemaan kärkitaisteluun. Jos ei vielä ihan tänä vuonna, niin seuraavien vuosien aikana. Suomen suurin suunnistusseura, taitaa olla 1,000 jäsentä. Ja valtava määrä joukkueita mukana myös tässä kilpailussa. Ja mainio ohjaajamme Olli Härkki siellä on ollut tarkkana ja poimi, että UK Linne on kaukana kärjestä. Joo, UK Linne on ainoa näistä GPS-seurantaa kärkijoukkueista, joka on
jäänyt ja on vasta nyt tulossa tälle TV-rastille ja on jäänyt jo 4 minuuttia, eli on tehnyt isoja virheitä tuossa alkumatkalla. Ja se on kyllä kova takaisku Linnelle, joka epäonnistui Tiumilassa ja heillä on kyllä kova joukkue, mutta siellä on muistaakseni kokenut, oliko Matt Stroen aloituksessa. Ei vaan Henrik Löfos ja todella huono alku ja niin kuin nähdään, niin nyt siinä on 400 joukkuetta edellä ja sieltä on kyllä paha yrittää kärkeä kiinni ottaa. Joukkueen numero 1162, paha rasti meni tuossa, mahtuu sinne reippaasti 400 parhaan joukkoon, taisi olla sijoitus siellä 340 paikkeilla. Kuusamon eräveikot, Santeri Aikio, 4,5 minuuttia ero kärkeen. Vaalan Karhu tuossa, joukkue numero 396, Mika Rantanen aloittaja. Ja nyt uhkaa, siinä on sen verran monta leimauslaitetta tuossa. Siinä nähdään taas GPS-seurantaa, nyt tullaan tänne maaston takaosaan ja tämä on aivan etä kuin mitä naisten kilpailussa nähtiin. On todella iso ja siinä on valtava 20 metrin jyrkänne edessä ja kilpailijoiden pitää siitä jommalta kummalta puolelta kiertää. Vaativaa suunnistusta, on korkeuseroja, on myöskin tiheikköä ja seuraava rasti ei suinkaan ole tämä, joka tuossa kartalla nähdään, vaan siinä on joitakin rasteja vielä välissä, mutta tästä pystyy hyvin näkemään, että on todellisesta sulta kysymys. Ja hyvin tavallaan vähän samantyyppisiä kuin viime viikolla tuolla Haldenin maailmancup-kilpailuissa, joten tämä on samantyyppistä suunnistusta kuin mitä norjalaisilla. Kohta 550 joukkuetta käynyt tuolla TV-rastilla jo. Ja nyt on siellä Merikotkan pesässä iso mies. Hetkinen, me piti olla se juttu. No niin, joo, näin on. Kuten selostaja Jussi Eskonsa, nyt on Merikotkan pesässä iso mies. Tervetuloa Juha Mieto. Joo, kiitoksia. Yksi syy, miksi olet täällä, on se, että kaikkien hiihdon arvokisamitalien lisäksi myös tämä suunnistus on melko lailla sujunut. Ja Paimiossahan on järjestetty nyt 3 kertaa Jukolaviesti. Tämä on se 3. kerta. 1993 oli se edellinen ja se ensimmäinen oli 1972. Ja silloin avausosuudella toit joukkueesi ensimmäisenä vaihtoon. Joten tässä on mies, joka tietää, miten avausosuudella kärkipaikka hoidetaan. No miten se tehdään, Juha? No kiitos. Siitä on 43 vuotta, muistan kuin eilisen päivän. Ja silloin oli Sapporon olympialaaset. Ja kyllä tämä suunnistus oli mulle rakas laji, että kun mä viimeiseltä rastilta ponkaasin itteni vauhtiin, niin se oli kerta kaikkiaan sellaiset adrenaliinit ja rapia 20 sekuntia seuraavat jäi kuule. Silloin. Meillä on kuva vaan vuodelta 79, ei 72 vuodelta löytynyt, joo, mutta samoilta ajoilta kuitenkin. Joo, samoilta ajoilta ja siinä on joku hohto, hehku. Olla ensimmäisellä osuudella ja tulla siinä kärjen tuntumassa, puhumattakaan ensimmäisenä vaihto. No kun siellä on melkoinen se sähinä, se on niin omanlaisensa se avausosuus, niin mikä siinä on jo tärkeintä, Juha? No siinä on ensimmäisenä tärkeintä se, että mä niin kuin tuossa äsken toin kerran tuolla teltalla ilmi, että ensiksikin 2 tuntia ennen lähtöä, sun pitää mennä 1,5 tunniksi, monot sojos ja ajatusmaailma kuule omissa ajatuksissa. Sitten 1,5 tuntia ennen lähtöä verrytellä hyvin, niin mä väitän, että sä oot silloin valmistautunut täydellisesti. Ja sitten ensimmäiseltä K-pisteeltä sulla pitää olla selvä päämäärä, mihinkä mennään silloin, kun ensimmäisellä rastille tulla. Ja siinä se herra tulee ja kuule kesävehkeen päällä. Kyllä. Silloin oli varmaan lämpöä vai oliko? Joo, se oli lämpöä ja silloin ne oli kuule nuoruuden hulluutta, sinne ei piru tarvittu mitään kuule sen kummempia housuja, muuta kuin jonkinmoiset alushousut oli jalassa, niin niillä mentiin.
No sen lisäksi kerroit, että olet myös kaksi kertaa tullut johdossa maaliin ihan kolmannelta osuudelta, eli sitä johtajan paikka on ollut. Kuinka hienoa se on tuoda Jukolan viestiä kärkipaikalla? Mä sanoisin, että olympiamitalien jälkeen seuraavaksi, jos jää olympialaiset neljänneksi, niin kuule se ei ole niin horrokasta. Eli kyllä siinä joku sellainen hehku ja hohto on, ja mä tuon teltalla sanoa, että mä toivoisin, että Suomen, Ruotti ja Norja ja sitten tuota Veitsin, Tanskan suunnistusliitot ottaisi tosissansa ja anoo suunnistuksen olympialaiksi. Siellä on kaikenmoisia höpö lajia, kuule. Suunnistus sinne kuuluu, tämä on maailmanlaajuinen laji. Tarkasti vain katsotaan, että mitkä on ne matkat, mitä olympialaiset tuota viedään läpitte, ja ei kun rohkeasti hakemahan vaan. No sitä on kyllä kansainvälinen liitto tietenkin yrittänyt kovasti tehdäkin samalla, kun tuossa näette vähän sitä GPS:ssä, miten kärki etenee maastossa. Juha, mitkä se on ne parhaimmat muistot? Onko se juuri se, kun tuo kärjessä Jukolan viestiä vaihtoon vai onko se joku muu? No kyllä siinä se ensimmäinen Jukolun Vehkalahdella 71. Silloin oli kans, se oli pötköosuus, kaikki juoksi saman pätkän, niin se hajosi kahtia ja muun muassa Veikko Hakulinen oli siinä samassa letkässä kuin minä ja me mentiin aivan hukkaan ja siinä vähän sanaltiin, että kuka toi tänne ja mistä löydetään ja Asikkalan Raika, se oli kuule, mä en osannut ihan sanoa, se on, kannattaa katsoa, mutta minuutti, kymmeniä minuuttia, jos ei tuntia jäljisi, niin vielä päätteeksi nousi kakkoseksi, niin tämäkin oli tällainen yksi ikimuistoinen viesti. Nyt kun katsot tätä tämän päivän Jukolan kylää, se on kyllä varmasti aika paljon muuttunut niistä 70-luvuista, on paljon enemmän väkeä. Miltä sitä tuntuu? No tämä on sellainen, että mä luulen, että jos Jukola näillä menetelmillä viedään jatkoskin läpi, niin tämä paisuu vain, joka on hieno asia. Ja sitten kun tähän, totta kai tähän kuuluu kaupallisuudet ja näin, mutta justiin tämä GPS ja televisiointi, niin tämä on myös seurattava laja. Siinä on aina oma mielenkiinto. Jukola voi hyvin ja pitkään. Näihin sanoihin on kyllä hyvä lopettaa. Kiitos Juha Mieto. Ja palataan vielä vähän tuohon huipputaistoon. Eli tuossa jo Antti Harjun kanssakin oli puhetta siitä, että sveitsiläinen Fabian Hertner ei siis edusta Kalevan Rastia tämänvuotisessa Jukolassa, vaan suunnistaa sveitsiläisen ULV Baselandin väreissä. Ja ensimmäistä kertaa tämä seura on mukana, mutta ei se kyllä ihan mikä tahansa pilipaliporukka olekaan. Katsotaanpas vähän heidän tarinaansa. Tämä mies on aiheuttanut pöhinäinen Jukolaa. Sveitsin maajoukkuesuunnistaja Fabian Hertner on ollut viime vuosina yksi Kalevan Rastin luottomiehistä. Paimiossa hän kuitenkin pukee sveitsiläisen OLV Baselandin paidan ylleen ja vakuuttaa tosin syrjähypyn olevan kertaluonteinen. The nice thing with us is really that we trained when we were 10 years old, we started to train together and we know us so many years ago already and that makes it a little bit special. Some of the guys they already stopped the training, they took on again with training just for this Jukola, so the guys are really eager, but next year we won't be there in that shape again, so it was this year or never. Mikä tahansa kaveriporukka Baseland ei kuitenkaan ole. Hertnerin lisäksi arvokisamitaleja löytyy Matias Leonhardilta, eli entiseltä Mülleriltä, sekä Ruotsin maajoukkuesuunnistaja Anders Holmbergiltä, joka on asunut Baselissa jo kuutisen vuotta. Jo, jag tror att de är ganska bra. Det är första gången vi ställer upp med ett lag i Jukola. Så från OLF Baseland. Så vi har egentligen inte någon aning om hur vi presterar ihop som grupp och sådär. Men vi har sagt topp 27, för det är bästa icke-skandinaviska laget någonsin som var topp 27. Och då tänker vi att topp 27 vill vi minst vara. Och sen så får vi se. Det är klart man har vissa drömmar, men topp 27 är minimummålet i alla fall. Baselandilla voisi olla eväät haastaa tulevaisuudessa vaikkapa Haldenin ja Kalevan Rastin kaltaiset suurseurat keräämällä tulevaisuudessa enemmänkin huippuja saman seuran alle. Sellaista aluevaltausta ei Baselin seudulla vielä silti edes ajatella. Vi har inte tänkt så långt, utan det här är verkligen ett litet pilotprojekt som vi har, och se hur det funkar, hur det känns. Och om det här är jättekul och det motiverar andra klubbar i Schweiz att göra samma satsning mot de här stora fantastiska stafetterna och kavlen, Jukolakaveln eller 10 mila, då
Ja, det får, då får det växa. Alltså, men du kan inte säga om vi ser till exempel om 10 år ett lag från Schweiz som kan vinna Jukola-kavlen. Jo, absolut. Det ser jag redan i år. Okay, and then Fabian, you're running the last leg. If you're confronting Thierry Georgiou, what would happen? Yeah, I don't have an answer for that. No, of course, it's on Saturday night. It's just about sport, and I will fight for every position. I would not say I expect to see Thierry. I also hope a little bit that they will do very well and they are fighting for the victory for the Jukola. And yeah, let's see what happens. Onnea suomalaisille! Niin, kaipa sitä onnea tarvitsevat ihan kaikki tämän yön aikana. Kalevan Rastin ja Turun metsänkävijöiden välinen ero 1.42. Olve Baselandin lähtö numero 48. Stefan Lombriser heillä viesti vienä ja Anders Holmberg viimeistä edellisellä osuudella. Fabu Hertner sitten ankkurina tuossa sveitsiläisjoukkueessa. Kun miehet ovat maastossa, kärki menee kovaa niin kuin on jo aikaisemmin todettu, ja sopivasti kun siinä Juha Mieto oli tuolla studiossa, niin Sami Jauhojärvikin kävi sillä TV-rastilla, sijoitus 868, ero kärkeen 850, joten Samin kilpailu ei missään tapauksessa ole ihan samalla tasolla, tai suunnistus ei ole samalla tasolla, mitä aikoinaan oli Mietaa Jussilla. Ja mielenkiintoista muuten, kun puhutaan Juha Miedosta, että täällä on joukkueen numero 1038 norjalaisjoukkue, joka on Juha Mieto Fan Club. Ja pojat olivat teettäneet hienot paidatkin. Jussi esitteli paitaa tuossa, oli hienot kuvat paidassa ja tuntui olevan varsin ylpeä siitä. Ja Norjassahan Mietaa Jussi on suosittu persoon. Erittäin suosittu. Olen tavannut tässä viimeisen pari viikon aikana Petter Tuuresenin pariin kertaan. Vanhan kilpakumppanini 90-luvulta, ja hän sanoi ihan suoraan, että Juha Mieto on hänen yksi suurimpia sankareitaan. Eli kyllä Juha Mieto tunnetaan Norjassa, totta kai hiihtokansasta kun puhutaan, niin hän on siellä todella korkeassa kurssissa. Ja oli hienoa, olin itse mukana siinä, kun Juha tämän porukan tapasi, ja upea hetki. Kyllä. Mietohan on joskus tuonut joukkueensa vaihtoon kärjessä myös Tiiumielassa ja sanoi, että ei paljon ehtinyt lenkkiä vetää, että kun hiihtokausi päättyi, niin siitä samoilla pohjilla sitten Tiiumiela. Joo, hän kertoi tuossa muutamassa tilaisuudessa, missä olin mukana, että saman verran vuodessa tuli suurin piirtein suunnistuskisoja kuin hiihtokisoja. Se oli se 5-60 hiihtokisaa talvessa ja saman verran suunnistuskisoja. Siihen hän toki oli laskenut myöskin iltarastit mukaan, että kyllä hänelle suunnistus kaiken kaikkiaan kuului ihan olennaisena ohjelman osana harjoitusohjelmaa. Yli 1600 joukkuetta on käynyt sillä TV-rastilla, myös jouluksi kotiin on ehtinyt sinne Sami Muranen. Kun kärkipääjoukkueet painelevat täällä. Ja todella hienosti Ounasvaaran hiihtoseuran Olli Ojanaho oli kärkipaikalla sillä ensimmäisellä rastillamme. Bekkelagetsin Karl Kudaker Koos, joukkueen numero 55, oli muutama sekunnin perässä. Hiidenkiertäjien aloittaja Mikko Patana oli niin ikään ihan siinä tuntumassa, samoin Kalevan Rastin Kirill Nikolov, Rajamäen Rykmentin Sander Vaher, niin ikään siinä kärkikymmenikössä. Niin, ja viesti se sen, kun etenee ja Twitter laulaa erittäin mukavasti. Hashtag Jukola Yle. Muistakaa laittaa sinne viestiä, siinä on mukavasti jo tullutkin. Juha Mieto on herättänyt tietenkin huomiota. Juha Mieto ja Panta päässä ei vaan jotenkin näytä luontevalta. Joten tällaisia viestejä mukava oli Mieto saada ilman muuta tänne lähetykseen mukaan. Ja paljon tietenkin tuo lähtö on säväyttänyt teitä kaikkia, mikä on ihan luonnollista. Yksi urheilumaailman sykähdyttävimmistä hetkistä Jukolan startti. Se on todellakin koettu aivan hetki sitten, ja näinhän se vähän on. Ja sitten studioon on saatu lisää vieraita, eli kirjailija Juha Itkonen. Tervetuloa. Kiitoksia. Mä luulen, että sulla on, ei mun pelkästään Twitter laulanut, vaan varmaan puhelimetkin soinut, kun kirjoitit Image-lehteen
pitkän tarinan Jukola kokemuksistasi ja voiko sanoa, että sä jotenkin tulit vähän kaapista ulos sitten vai? No ehkä jää jälleen tällainen vähän salattu puoli, että salattu urheiluharrastukseni suunnistus. Ja, mutta kyllä joo, on huomannut, että suunnistajat on tämän jutun löytäneet ja sosiaalisessa mediassa kyllä ilmeisesti vilkkaasti jaettu. Ja tuolla Hämeenlinnan Tarmon seurateltalla myös sain kuulla palautetta, että luet tuoli. Niin, 11. Jukolahan tämä sinulle jo on. Niinhän se taitaa olla, kyllä. No miltä se nyt tuntui sitten tähän Lounajukolan portista astua sisään? No ihan mukavalta, tutulta. Niin kuin mä siinä jutussakin kirjoitin, niin sehän on ehkä huomattavinta Jukolan kylässä ja Jukolan tunnelmassa, miten vähän se muuttuu. Että mulla oli semmoinen kuitenkin tauko, että mä juoksin juniorina Jukolat 90-luvun alussa, sitten yksi pistäytyminen vuonna 2000 ja nyt 2010 sitten valmentaja kutsui uudestaan meidän joukkueen kasaan ja sen jälkeen mä oon ollut. Ja ei se juurikaan ollut siis muuttunut sieltä 90-luvulta vuoteen 2010. Screenit oli tullut vähän, tämä GPS-seuranta tullut, mutta siis ruuat oli samat, meininki oli sama, vaatteet oli samat, että jotain sellaista niin kuin nykymaailmassa ihan ihanaa muuttumattomattakin tässä suunnistuksessa on. Mutta ja sitten kyllähän nämä tämmöistä puulaakin joukkueiden määrä on lisääntynyt tai harrastajoukkueiden. Sekin on kyllä totta. Tämä on paisunut, miltä se tuntuu? No ei se pahalta tunnu. Siis, että mun mielestä on kyllä hienoa, että suunnistuksen ympärille voi näin iso tapahtuma niin kuin tulla. Mutta se on totta, että ehkä vielä enemmän on tämmöisiä ihan leikkimielisiä puulaakin, sellaisia jopa soitellen sotaan joukkueita, joka tuntuu jopa vähän hurjalta, koska onhan tuossa suunnistuksessa kuitenkin se elementti tuolla metsässä, että se on kyllä huomattavasti helpompaa, jos osaa jonkun verran suunnistaa. No todellakin, ainakin itse kyllä nostan hattua ihan kaikille, jotka lähtevät noin kylmiltään sinne. Kyllä. No totesit, että tämä olisi vähän tämmöinen insinöörilaji ja luovien lajien ihmiset eivät oikein suunnista, mutta onko se nyt sitten minkälainen poikkeus kirjailijana, kun olet löytänyt suunnistuksen? Kyllä mä, niin kuin tässä jutussa havainnoin, siis pohjimmiltaan se on mun mielestä insinöörillä, ja se palkitsee tämmöisen rationaalisen numerisen ajattelun. Luovuuttakin on, mutta se on yleensä tämmöisissä kuitenkin rajatuissa puitteissa. Siinä mielessä koen itseni vähän niin kuin tavallaan väärään lajiin juniorina ajautuneeksi, ja sen takia en ehkä siinä hirveästi menestynytkään, vaikka aika kova olin juoksemaan, mutta mä en ikinä oikein oppinut tätä suunnistushommaa. Mutta sitten toisaalta on mielenkiintoinen poikkeus, että siis ei pelkkää insinöörimeininkiä, vaan siinä on tämmöinen tietty surffauksen elementti, että suunnistajathan on myös tällaisia, jotka etsii niin kuin hienoja kokemuksia aivan erilaisia maastoja ulkomailtakin, ja sitten itse asiassa jännää on, että monet huipuista, esimerkiksi vaikka nyt Minna Kauppi, Morten Boström, tietyllä tavalla kuitenkin ei insinöörimäisiä, vaan jotenkin myös aika eksentrisiä persoonia on huippusuunnista. Se on jännä ristiriita. Kyllä. No yritätkö, toivotko kuitenkin nyt kannustavasi sitten vähän muitakin luovemailla ihmisiä kokeilemaan suunnistusta? No kaikki harrastaa mitä mieliin ja en mä varmaan. Suunnistus on vähän sellainen salasoramainen juttu, että mä luulen, että jos mä sanon, että kokeilpa suunnistusta, niin moni ei välttämättä sitä tee, mutta totta kai siis kyllä se metsässä liikkuminen ja se luontoyhteys siinä, niin kyllä mä sitä nyt silleen rohkenisin suositella. No, Jukolan viesti, 7 veljestä. Kirjallisuuslinkkiä kuitenkin löytyy, eli Aleksis Kivipohjana. Mitenkäs se sinua kirjailijana, onko siinä joku tämmöinen erityinen innostuksen aihe? No musta on erokasta se, että aikanaan, mä en tiedä kenen ajatus se on ollut, mutta että tämä viestikilpailu on nimetty nimenomaan Jukolan viestiksi, että sehän olisi ollut vaan joku suunnistusviesti, mutta se ajatus tästä Jukolan viestistä on niin kuin olennainen osa tätä, että se on sallinut rakentaa tämän ympärille kokonaisen tietyn tämmöisen tarinan, vähän niin kuin mytologian ja se, että täällä on venlat ja täällä on kaikki raitit ja muut, niin se on hieno idea ja se sopii tähän, koska Aleksis Kivi kirjoitti kuitenkin, hän kirjoitti suomalaisesta metsäläisyydestä, ne oli siellä sinne tosiaan Impivaaraan pakenevia poikia ja se jotenkin sopii tosi hyvin tähän suunnistuksen ideaan ja tähän myös tähän Jukolan viestin porukan tiettyyn salaseuramaisuuteen. Todellisuudessahan täällä on aika paljon kaupungissa asuvia ihmisiä, jotka pakenee tänne yhdeksi viikonlopuksi sitten harjoittamaan tällaista kummallista tointa, vähän niin kuin minäkin. No Juhasi, vielä sellainen, että milloin sä teet kirjan sitten, jos on suunnistus jollain tavalla osassa ja roolissa? No mä en ole ikinä ajatellut sitä,
ennen kuin mä kirjoitin tämän jutun, ja nyt varsinkin kun sain siitä palautetta, ja tuolla vanha seuran puuhamieskin sanoi, että koska se suuri suunnistusromaani tulee ja naureskeli, että siihen voisi laittaa kaiken. Mutta mä oon vähän inspiroitunut. Että no niin. Jos sille olisi niin kuin, sitä juttuakin on paljon luettu, niin siinähän saattaisi olla kysyntääkin. Ihan selvästi, ei muuta kuin sitä laatimaan. Mutta hei, myöskin sitten erinomaista suunnistusta, joten kiitos Juha, kun vierailit täällä. Ja kiitoksia. Tästä saatiin vähän sitten linkkiä oikeastaan seuraavaan, nimittäin täällä Jukolan kylässähän on melkoinen vilske ja sähinä, kun niin paljon ihmisiä, joten meidän lentävä reporterimme Riikka lähti vähän Paimion metsistä hakemaan sitä rauhaa. Ja kyllä sieltä sitä Aleksis Kiven henkeäkin taisi löytyä. Niin he haastelivat keskenänsä matkustaen halki synkeän salon, mutta vähitellen yleni seutu ja heidän tiensä luikerteli ylös korkealle metsäiselle maalle, joka Teerimäeksi kutsuttiin. Tuolla ja täällä näkyi sammaltuneita kallionkieluja, muodoltaan jättiläisten hautakumpujen näköisiä, joiden ympärillä matalat juurevat männyt humisivat. Jukolan viestissä on tänä vuonna ennätykselliset 18 000 kilpailijaa, ja me lähdimmekin hetkeksi rauhoittumaan ja etsimään Jukolan sanomaa tuolta ihmisvilinästä tänne luonnon helmaan. Ja toden totta olemme katseilta piilossa Kutujärvellä. No oikeasti paikan nimi on Vähäjärvi, Paimi on ainoa luonnonjärvi. Tarina kuitenkin kertoo, että paikka on ollut suosittu nuorten lemmenparien kutupaikkana. Täältä lähti aikanaan myös kalaisa lohipuro, mutta 70-luvun hiekanotto koitui järven kohtaloksi. Ja kuten kuvasta näkyy, tätä nykyä täällä voi olla sateista riippuen joko järvi, suo tai heinikko. Kovin ravisteli rattaita ja vanhan valkon lapoja kallioinen tie, jossa silmäpaikoin tuskin taisi eroittaa entistä raition rataa. Yli mäen kulki tie, sillä pohjattomia rämeitä levisi sen molemmilla puolilla. Mutta veljekset itse tekivät myös parastansa, keventääkseen vanhan yksilmäisen vetäjän kuormaa. Viimein ehtivät he mäen harjulle, sallivat valkon siinä hetken puhallella ja katsahtivat maailman lakeuksiin alas. Ja viesti jatkuu, avausosuus etenee maastossa ja kovaa siellä mennään. Ja siltä ensimmäiseltä TV-rastilta vielä poiminta siellä 178, joukkueen numero 206, OLG Bern, aloittaja Simone Nigli, joka täällä veti UK Tissarinen joukkueessa ankkuriosuuden jo päivällä. On siellä 178, siis vajaat 2,5 minuuttia kärjestä. Ja Tampereen pyrinnöllä nyt tökkii hieman matkanteko ja siellä on jäänyt ilmeisesti leimaamatta ja näin Bradley joutuu palaamaan takaisin ja letka karkaa. Joo, tämä on kyllä paha, todella traaginen takaisku. En tiedä mitä siellä on voinut tapahtua, koska että mistä hän olisi huomannut, että hänellä on jäänyt leimaamatta. Joskus voi käydä näin, että jos rasti on samalla linjalla kuin seuraava rasti, niin juoksee siitä yli, mutta tässä on kuitenkin tehty tuommoinen selkeä kulma. En tiedä, mitä on tapahtunut, mutta nythän on sitten yhtäkkiä kymmenkunta minuuttia kärkeä perässä, ja se tarkoittaa kyllä pyrinnön kannalta kärkitoiveiden hautaamista. Eli nyt on ensimmäinen huippujoukkue pelistä pois. Kyllä, Tiumi-Ilassa Tampereen pyrintö oli 14. Ja näin ollen paha takaisku joukkueelle. Siellä tosiaan aloittajana Simon Brändlillä nyt vaikea, Elias Kuukka toisella osuudella. Kovassa vedossa oleva Severi Kymäläinen, heidän kovin luunsa tässä nipussa on kolmannella osuudella. Sitten Anton Kuukka, Leo Laakkonen, Aleksi Niemi ja ankkurina Florian Hovald. Tämä on tyypillistä, että pohjoismaiset joukkueet heittää aloitusosuudelle näitä keskieurooppalaisia suunnistajia, uskotaan näin, että aloitusosuudella, kun siellä on paljon porukkaa ympärillä, niin siinä pystyy pysymään mukana, vaikka yksinään yösuunnistus tämän tyyppisessä maastossa ei välttämättä sujuisi, mutta aina silloin tällöin tapahtuu niin, että siinä vaan mopo karkaa käsistä ja valitettavasti nyt pyrinnön kannalta sitten viesti lähtee erittäin huonosti liikkeelle. Se on todettava ja hetki kuluttua tänne odotellaan. Sieltä näkyy jo otsalampun valo. Useampikin pilkahdus ja välähdys tuolta
metsiköstä. Sieltä hetken kuluttua tulee valtaisa määrä joukkueita tähän toiselle TV-rastillemme vajaaseen 8 kilometriin. Metsä on vielä täysin hiljainen. Hetken kuluttua on sitten töminää ja ryminääkin. Ja 45-20 oli ratamestari Jukka Oksan arvio tälle rastille. Hiukan hitaammin siellä edetään. Tässä on vielä aika tiheää maastoa edessä ja tämmöistä pöheikköä sanan varsinaisessa merkityksessä. Kyllä. Että olisiko tämän rastin nimi Jussi Pöheikkö? No se on pöheikkö ihan selvästi, että ei se siitä miksikään muutu. Ja mielenkiintoista nähdä, kuka on se, joka tälle rastille sitten ensimmäisenä tiensä löytää. Sieltä tulee jono tuolta. Kaksi eri letkaa. Kyllä, ihan sieltä tullaan oikealta ja vasemmalta. Ja keskeltäkin joku tulee sieltä. Todennäköisesti. Mutta hyvin on porukka edelleen kasassa. Kiiltomato tulee. Tässä tulee olemaan paljon joukkueita taas yhtä aikaa rastilla. Valtaisa teho näissä lampuissa. Täällä on jo aika lailla hämärää. Mainitsit nuo lamput, niin ne on kehittynyt tässä viime vuosina aivan valtavasti. Nämä voi sanoa, että nämä on niin kuin lumeneina valotehona mitattuna, niin on 10 kertaa tehokkaampia kuin 10 vuotta sitten vanhat halogeenilamput. Mm. Tämän LED-tekniikan kautta niin nämä on todella tehokkaita. Mielenkiintoista muuten, että tuo TV-kuva näyttää kyllä paljon valoisammalta kuin mitä tästä ikkunasta katselee. Eli kyllä nämä kameratkin vähän tehostaa tuota valoisuutta. Käytännössä tuolla metsässä on jo koko lailla pimeää, ihan pilkkopimeää. Näin, kiiltomato saapuu tälle rastille. Sieltä koukkaavat kahdesta eri suunnasta. Mutta sieltä tehdään pientä virhettä. Toi reunin vasemmanpuolinen letka tekee pientä virhettä. Ja Turun metsänkävijät! Kakkosjoukku Esa Huttunen keulilla. Ikaalisten nouseva voima, vahva aina. Kuzmelovo, Hiidenkiertät, Lynx, Uko Trian, Uko Tiissaren. Ja siitä eteenpäin Christian Sandin kakkosjoukkue, Lidingön kakkosjoukkue, KV Topi Anjala 14 kärjestä. Christian Sand, Danielsen hyvin mukana tässä. RSPK kakkosjoukkue, Södertäljen, Ral Street 23 kärjestä. Vaarek, Rastivarsat, IFK Muuras. Siinä joukkueet, jotka mahtuvat vajaa puolen minuutin sisään. Fossum IF, kakkosjoukkue Helsingin Suunnistajat, Black Sea, MS Parma. Mahtuvat 20 parhaan joukkoon. Malunsin kakkosjoukkue, Muurasin kakkosjoukkue, Denzeln, UK Linneen kolmosjoukkue, Hestra, Rothen, Van Orhus, Rastiimi, Risto Uusivirta aloittajana. Minuutin verran ero kärkeen. Tuure Sandvik, Haldenin kolmosjoukkue, siellä 29, minuutti kärjestä. Göteborg Majornan kolmosjoukkue, Rajamäen Rykmentin kakkosjoukkue, Kalevan Rasti, Kirill Nikolov 1-10, Halden kannassa Bekkelagetsin kanssa, Halmstad, Järla, Rodhen. Näin siis Kalevan Rasti 1-10 ero kärkeen, Halden ihan kannassa. Turun metsänkävijät käy siinä, ja Michels. 1-26 ero kärkeen, edellä Lahden Suunnistajat, Järla kakkosjoukkue, Denselin kakkosjoukkue, Iktiisan kakkosjoukkue, RLIF, Angelniemen ankkurit, Tomi Mattila, 1,5 minuuttia ero kärkeen. Hiisirasti, Rens BK, Rajamäen Rykmentti, ero noin 1,5 näilläkin. Jävle, NTNY, Göteborgin kakkosjoukkue, siis IFK Göteborg, Nordwest 2, Espoon suunta, Hämeenlinnan Suunnistajat, Linköping, Fredrikstad, UK Ilves, IFK Uumaja, Oudasvaara hiihtoseura, Olli Ojanaho, 2 minuuttia kärjestä. KV kakkosjoukkue, Opsal, Lillumarkka, Sevedalens, IFK Göteborg, Tiumila voittaja, siellä 62, François Gonon, 2.07 kärjestä. TB, UK Arona, Emblem, Tampereen Pyrin kakkosjoukkue, SK Uusi, UK Linné, 2.23, Vaajakosken Terä, siellä 72, Toni Saari, 2.25 kärjestä. Vehkalahden Veikot siinä kannassa. Katsokaa, Vaajakosken Terä. Tässä Toni Saari. 2.25 ero kärkeen. Todella vaativa piste
yöllä tuolla keskellä taimikkoa ja siihen pari minuutin virhe, mutta Linne on noussut hienosti. Ensin alun pummien jälkeen eroahan oli 4 minuuttia, kyllä Henrik Löfvoss on tehnyt mahtavan nousun. Hänen sijoituksensa oli siellä 300-400 paikkeilla siinä pellolla ja nyt se on 70. He on pelissä uudestaan mukana. Ja Vaasenland, Stefan Lombriser siinä samassa porukassa. Lappeen riento siellä 75 ja ensi vuonna on sitten tuo Lappeen Jukola Lappeenrannan maastoissa. Olve Vaasenland, tuo sveitsiläisseura siellä 78, Lombriser 242 kärjestä. Maalung Suuko, Erik Rost 311 kärjestä. Se on todella iso yllätys. Ja Stura Tuuna ihan siinä kannassa. Joo, ja Maalung on, heitä pidetään yhtenä ennakkosuosikkina. Erik Rost on todella takuvarma sekä suunnistuksen että hiihtosuunnistuksen maajoukkuemies, ja heiltä kyllä huono alku, ja toi 3 minuuttia on kyllä varmasti pikkusen tulee ryppyjä managerin otsalle, ja nyt siellä on vielä tulossa Tyrving, Bruul ja Leading näistä ennakkoon ajatellen kärkijoukkueista, jotka on kohta tulossa väliaikarastille, eli muutama joukkue alkaa olla kyllä sen verran suurella takamatkalla, että siellä vaaditaan joko tämän osuuden loppupuolella muistetaan, että osuutta on vasta reilu puolet käyty. Tai sitten seuraavilta viestiviltä kovia juoksuja. IL Tyrving siellä 87, 4 minuuttia ero kärkeen. Kangasala SK muun muassa siinä sitten perässä. Kalevan Rastin kakkosjoukkue Simo-Pekka Pinkke 4-16 kärjestä. Siellä 100 ja kannassa Tuupovaaran Sepot. Simo-Pekka Pinkkellä varmaan vähän painaa jaloissa. Hän juoksi Tukholman maratonin viime viikonloppuna ja ei ole tietenkään lihakset ihan siinä kunnossa, että mennään sitä vauhtia kuin takavuosina, jolloin hän on tullut muutaman kerran Jukola kärjessä vai? Ja tosiaan Maalung Suuko, Rost aloittaa, sitten Carlson, Löf, Beckman, Andersson, Östlin ja William Lind ankkurina. Hän on ollut todella hyvässä vedossa, mutta nyt joukkue on lievästi sanoen ahdingossa. Kyllä, ehdottomasti. Ja myöskin Fruuli IL, joka on kova nuori norjalaisjoukkue tuolta Trondheimin lähestöltä, niin heillä aika heikko alku oli Tiumilassa muistaakseni 8. vai 9. Ja odotukset oli kyllä korkealla. Tapasin sattumalta kaverit tuossa muutama päivä sitten täällä, mutta kisa ei ole lähtenyt ihan sillä tavalla liikkeelle, kun on toivottu. Leading ehdottomasti myöskin. Siellä muistetaan Morten Boström juokse kutososuutta ja viime vuoden kakkonen ja nyt jo 4 minuuttia kärkeä perässä ja ei ole hyvä tilanne. Kalevan Rastin kolmosjoukkueen Kari Varis 5 minuuttia kärjestä tuolla väliaikarastilla. Yli 150 joukkuetta jo käynyt näissä maastoissa ja leimannut tuolla rastilla. Ja Tampereen Pyrinnöllä on vielä semmoinen 3-4 minuuttia matkaa tänne rastille, eli kyllä he tulee olemaan semmoisen 9-10 minuuttia kärkeä perässä. Ja mielenkiintoista tuolta taaempaa vilkaista, niin Jukola tiimi ja siellä Krista Pärmäkoski ja sitten Osuuspankin joukkue Jarno Pihlava, takavuosien huippu-uimari, vie viestiä ja sitten Emit tiim Sami Jauhojärvi aivan peräkanaa noin 15 minuuttia kärkeä perässä. Ja Kristalla on alla tosiaan se Venlojen viestin avaus, jossa oli siellä 50. sijan paikkeilla, veti todella hienon avausosuuden Kyrosrastin joukkueessa. Kyllä, että on todella siis, kertoo kyllä kovasta fysiikasta, kun pystyy kaksi tämmöistä suoritusta tekemään tällä tasolla ja tällä hetkellä. Hänellä pieni etulyöntiasema sitten maajoukkuekaveri Sami Jauhojärveen. Niin, kyllä siinä varmasti tämä lajitaito on Kristalla paremmin hallussa kuin Mustilla. No luonnollisesti. Huomasitko muuten, oliko Simone Niklio käynyt tällä rastilla? Oli sillä edellisellä sijalla 170 suunnilleen, 2,5 minuuttia silloin ero kärkeen. Ja on käynyt tässäkin oikein mukavasti sijoitus vähän päälle 100 tässä kisassa. On aika lailla siellä Kari Variksen ja kumppaneiden vauhdissa vähän reilu 5 minuuttia ero kärkeen. On siinä samassa jonossa muuten kuin Temeski-tiimin Janne Mononen. 5.15 Simone Nigli kärjestä, siellä 141. Kyllä aika monella kovakuntoisellakin miehellä niin alkaisi jalka painaa, kun on Simonekin juoksi. Ei siitä ole kuitenkaan aikaa kuin tuommoinen 6 tuntia, niin naisten ankkuriosuuden kuitenkin. Taisi olla kolmanneksi nopein aika. Niin, ja 9 kilometriä.
täysillä luonnollisesti siinä pienet huilit ja tankkaukset ja ei muuta kuin 14 kilometriä siihen perään, niin kovaa, kovia naisia löytyy kyllä. Ja tällä väliaikarastilla, TV-rastilla on kohta käynyt 200 joukkuetta. Kurkkaan vielä tuonne edelliselle väliaikarastille, että joko siellä on kaikki käyneet. 1752 joukkuetta, viimeisimpänä numeros kolmonen Mikko Lähdekorpi. 37 sekuntia kärjestä ja siinä edellä menevät muun muassa Ajokoirat kakkonen, Kompassi Boys, Annikin voimailijat ja muita hauskoja. Ja Westendin rastibossit, Veli Saarinen. Siellä 1726. Joo. Ja näillä joukkueilla eroa kärkeen. Siinä muistetaan kärki veti sen 3,4 kilsaa sinne 15 minuuttia, mikä on kyllä aivan hurjaa vauhtia. Nämä joukkueet 22 minuuttia perässä, eli juosset kuitenkin vain vähän yli 10 minuutin kilometrivauhtia, mutta kärki tämän tunti 20 juokseen, niin näillä siihen tähän osuuteen semmoinen tasaisen vauhdin taulukolla kolmisen tuntia. Rajua leikkiä. Kyllä. 240 joukkuetta käynyt toisella TV-rastilla. Muun muassa SK Käärmeen kantajat. Ja seuraava väliaikapaikka on 9,5 kilometrin kohdalla. Jukolan viestin avausosuus käynnissä siis täällä Paimiossa. Järjestävät seurat Paimion Rasti ja Turun Suunnistajat. Ja nämä joukkueet siis eivät ole tällä kertaa mukana Jukolan viestissä. Tässä ollaan nyt yhdellä alueen korkeimmista kohdista. Kukkula Rastilla, joka nähtiin jo naisten ankkuriosuudella. Tarjoaa upeita maisemia, mutta sitä eivät varmaan kilpailijat nyt tällä kertaa ehdi katsella. Ja taivaskin alkaa olla sen verran jo pimeää, että kovin kauas ei näy, mutta todella tullaan aavistuksen edellistä lenkkiä vauhdikkaampaan maaston osaan, niin kuin tästäkin nähdään. Todella hienoa loivapiirteistä jäkälän peittämää avokalliota. Muuten Enga, joukkueen numero 163, ei ole vielä tullut toiselle TV-rastille. Siellä Petter Tuureseen aloittajana joukkueessa. Oli parisen minuuttia perässä Nigliä ensimmäisen. 5 minuuttia kärkeen. Kohta 300 joukkuetta on käynyt sillä edellisellä väliaikarastilla vajaan 8 kilometrin kohdalla. Ja tälle rastille ratamestari oli ennakoinut 56.20 ajaksi ja pari minuuttia ollaan perässä, mutta nyt alkaa lamppuja näkyä. Ja tullaankin kovaa jälleen. Nyt tullaan melkein rivissä sieltä. Nyt joo, tulee sellainen ryhmä siihen, että ruuhkaa saattaa tulla rastille. Kertoo siitä, että maasto on hyvin avonaista tässä, että siellä ei tarvi samaa jotosta kaikkien juoksenilla. Tullaan vähän niin kuin tommosessa harava-systeemissä sieltä kohti rastia. Mutta nyt sitten, kun joo, ensimmäinen mies rastin näkee, niin mennään kiltisti jonoon. Könyäminen on kaukana kyllä tästä hommasta ja ikallisten nouseva voima tulee tässä näin. Johtaa kisaa Dimitri Tsvetkov keulilla. Sitten IFK Muuras, Lynx, Hiidenkiertäjät, Kaleva Rasti, KV, Uko Trian, Tiisaren, Metsän Tumen kakkosjoukkue, Kristian Sandi kakkosjoukkue, Liidingön kakkosjoukkue, Kuzmolovo, tämä venäläisjoukkue, Kristian Sand, Rens PK 2, Vaarek, Panorhus, siinä 16 parasta MS Parma 17. Ja Södertälje Nykvarn, siellä 19, Ralph Street. Todella tasaista on. 22 joukkuetta, rastiimi viimeisimpänä Risto Uusivirta, 31 sekuntia kärjestä. Svetkov, ikallisten nouseva voima siis johtaa kisaa. Muutaman vuoden takainen, on siitä nyt jo kohta kymmenkunta vuotta, Virossa oli EM-kilpailut, niin siellä muistaakseni tuli pitkältä matkalta kultaa, kova mies. Helsingin Suunnistajat siellä 24, Turun Metsänkävijät siellä 27, ero kärkeen näillä joukkueilla vajaat 50 sekuntia. Ja Halden siellä 34, on pudonnut nyt Kalevarastin kyydistä, edellisellä rastilta oltiin yhdessä. Haldenin kolmosjoukkue on ykkösjoukkueen edellä. Järla, Rajamäen Rykmentti ja IFK Göteborg ovat siinä yhdessä.
50 joukkuetta reilun minuutin sisään. Aivan auki vielä tämä tilanne ja avausosuudella. Vaajakosken terä, siellä on 54. Toni Saari, 1,5 minuuttia ero kärkeen. Ja UK Linné on siinä mukana, Löfos. Joo, myös Vara Hiihtoseura myös. Linné tulee kyllä todella upeasti sen 4 minuutin virheen jälkeen. Nyt ero enää kärkeen 1,5 minuuttia. Kyllä Löfos on pystynyt tekemään hienon työn sen ykkösrastin, kakkosrastin Haparonin jälkeen. Eikä se tylsyttänyt Vaajakosken terääkään hirveästi se lenkura, se kieppi, minkä siellä Saari värkkäsi. Joo, kyllä siitä on pystytty tulemaan. Ja Olli Ojanaho edelleen siinä hyvin kuvassa mukana. On ottanut myöskin 1,5 minuuttia kärkeä kiinni tällä pätkällä. Katoppa, kun hiljeni hetkeksi. Joo, siinä on, nyt ei ole yhtään joukkuetta tulossa. No. Eli tässä on tämä kärkiletka. Nyt siellä on itse asiassa, kohta näkyy, sieltä tulee Maalung, Baseland ja Stora Tuuna on tulossa juuri kuvin. Että nämä joukkuet on nyt sitten semmoisen vähän reilun 3 minuuttia perässä. Fruun Leading vielä kauempana ja sitten Tampereen Pyrintä valitettavasti on kyllä vasta käynyt siellä Pöhökkörastilla, joten on tuommoisen reilu 2 kilometriä kärkeä perässä. Kyllä Simon Brändillä on ikävä iltapuhde menossa. Joo, se on tekemätön paikka. Maalungs UK, siellä 72, Erik Rost 2,42 kärjestä. Nyt ei enää saisi kyllä yhtään tulla lisää. Ei, mutta on pystynyt parikymmentä sekuntia ottamaan tässä pitkällä välillä kiinni. Ja nyt mielenkiintoinen tässä tarjotaan reitin valintaa tuolle seuraavalla välillä. Kaikki lähtee kyllä kiltisti tietä pitkin kiertämään. Ja siinä Maalungsin perässä UK Orionin kakkosjoukkue, IK Hakaspoikkarina, OLV Baseland, Stora Tuuna, Vehkalahden Veikot ja Tampereen Pyrinnön kakkosjoukkue. Ero kärkeen vajaat 3 minuuttia. Lappeen Riento siellä 82, Antti Saikko 3,14 kärjestä. Nyt siis 82 joukkuetta käynyt väliaikarastilla. Ikaalisten nouseva voima, Dimitri Zvetkov paineli kärjessä ja aivan kannassa oli IFK Muuraasin Roman Riapolov. Lynxin Antti-Pekka Leskinen oli niin ikään ihan aika lailla Zvetkovin selässä. Hiidenkiertäjät, Kalevan Rasti, KV, UK Trian, UK Tiissaren, Turun metsäkävijöiden kakkosjoukkue ja Christian Sandin kakkosjoukkue mahtuivat siinä vaiheessa 10 parhaan joukkoon. No, nämä tilanteet vaihtelevat niin valtavasti tässä, mutta tulee näitä nyt tässä kuitenkin toisteltua. Janik Michiels, belgialainen Tumen ykkösjoukkueen aloittaja, 47 sekuntia kärjestä. Upeasti 7 parhaan joukossa 6 suomalaisjoukkuetta. Toivottavasti sama tendenssi jatkuu. Sitten ja tulee seuraavalle, että tässä on aika pitkä 1,5 minuutin rako. Possum on tipahtanut vähän porukoista. Onko Tyrving siinä? Joo, IL Tyrving. Suosikki, yksi kovia joukkueita joka tapauksessa ja heikosti menee. Ja Angeliemen, joo, se on kakkosjoukkue, joka on siinä. Eli Angeliemen ykkönen taisi jo Mattilan Tomi siellä aikaisemmin käydä rastilla. Ja sitten UK Triani, tämän uuden itä-uusimaalaisseuran kakkosjoukkueen Emil Lönström leimasi siinä niin ikään. Ja Fruulijal siinä 4,41 kärkeen ja sieltä ei kyllä ihan helposti kärkikahinoihin enää nousta. Kalevan Rastin kakkosjoukkueen Simo-Pekka Finke 5 minuuttia kärkeen. Ja Leadingö 5,02. Simonin siellä aloittaa. Joo, Nick Simonin on nyt irlantilaiskaveri, niin nyt on ollut kyllä liian haastava aloitusosuus heille ja nyt Leadingöllä myöskin, niin kyllä tuon kakkossijan uusiminen tulee olemaan erinomaisen haastavaa heillä seuraavalla osuudella. Anders Carlson ja sitten australialainen Julian Dent, joka monesti on aloittanut viestin ja kyllä mä en oikein jaksa uskoa, että heillä paukut riittää. Niin, Anders Carlson ei kuitenkaan Anders Masken kanssa. Eri mies, mutta kova luu. UK Ravineen siellä on kova mies väli kolmososuudella nyt sitten maailman huippuihin lukeutuva autopas Jussi. Nyt mulle tuli pieni ajatuskatkos tässä. Kuka siellä mitään. Ravinenilla nyt sitten seuraava osuutta lähteekö viemään. Mikä numero on? 38. Tää pakko luntata nyt. Älä luntaa sieltä, mä oon nopeampi täällä.
Gustav Bergman kolmannen. Niin, Gustav Bergman on kolmasosuudella. He on varmasti laskeneet sen varaa, että kaksi sekaosuutta pystytään pysymään suhtkot porukoissa mukana. Gustav Bergman tämän hetken paras ruotsalainen ja kuuluu maailman top, ehdottomaan top-vitoseen. Ja kertoo siitä, että kyllä monet joukkueet on tänä vuonna tehneet sen ratkaisun, kun on nähneet, että kolmasosuus on yli puolentoista tunnin raju vaativa yöosuus ja sitten ankkuriosuus taas vartin lyhyempi ja juostaan päivällä, niin on laitettu se kovin tykki tuolle kolmasosuudelle ja siinä nähdään kyllä todella kovia miehiä, mutta Gustav Bergman ei kyllä tällä kertaa pysty kärkeä kiinni ottamaan. Vaajakosken terän kolmosjoukkue 7 minuuttia kärjestä. Jari Sipilä viesti vielä. Rastipielisen Pasi Kiiskinen oli siinä siellä 153. Ja hiidenkiertäjien vitosjoukkue Tuomo Laine viimeisimpänä. Reilut 7 minuuttia ero kärkeen. 154 joukkuetta leimannut tässä jo 9,5 kilometrin kohdalla. Ja hetkeksi vähän hiljaisempi tovi Skogsjuurtarna. Ja Rastipielinen meni itse asiassa tuossa vasta. UK Ravinen kolmosjoukkue Erik Herne aloittaja leimasi siinä. Ja edessä oli tuo Kullingshofin Simon Andersson. ULG Bern, Simone Nigli, 8-11 ero kärkeen. Tosta lähtee tiimin Antti Ojansivu hyvässä vauhdissa siinä Simonen kanssa. Ja tilanne vajaan 10 kilometrin kohdalla on varsin tasainen. Kärjessä todella pienet erot. Siinä on 70 joukkuetta pienillä eroilla. Ja kurkistus tänne ihan metsän siimekseen. Tästä näkyy hyvin tuo yön pimeys ja hämäryys. Jukolan yössä otsalamput loistavat todella kirkkaasti. Timo Mikkola lähtee tässä näin letkaan. Siinä muun muassa Svetkov siniasuinen, joka leimasi tuolla edellisellä rastilla ensimmäisenä. Ja Nikolovi ja Patana. Kalevan rastinmies tässä. Ja Anjalan Topikin siinä taitaa ja Leskisen AP. Tämä on tämä kärkiporukka, joka nousee tälle mäelle ja nähdään, että kyllä siellä jokainen ottaa vähän omia reittejään. Ei siinä missään vaiheessa mennä aivan samoja polkuja. Ja kuten tässä on tullut todettua moneen kertaan, niin osanotto, ennätyksethän täällä Paimiossa on rikottu, joten se tietää sitä, että paljon ensikertalaisia on mukana. Ja yksi heistä on tällainen julkisuudesta tuttujen kasvoista koottu Jukola-tiimi, joka kerää myös samalla sitten rahaa hyvän tekeväisyyteen. Ja tässä heidän tarinaansa. Näin, ja sit sä katsot, että toi hahlo on tossa noin. Selvä. Niin, sit sä tiedät, että mä lähden paljon toi olisi niinku, joo, mutta ennen kuin sä lähdet painaan sinne, niin kannattaa vähän miettiä sitä, että... Ja me varmaan voidaan lähteä, mä laitan tästä kellon päälle, niin saadaan kepsi. No siis jännitti ihan sairaasti, mutta siinä vaiheessa kun puhuttiin hyvän tekeväisyydestä ja kohde oli noin uskomattoman siisti Junior Gamesit, niin kyllä mä halusin lähteä ehdottomasti mukaan. Ja vielä yksi semmoinen, mikä niinku vaikutti päätökseen, oli se, että suunnistus on lajin ollut aina se mun heikkous. Mä ajattelin, että hitto, nyt mennään haastaa itteni. Ja siis nyt on tosi hyvä fiilis, mutta jännittää koko ajan enemmän. Jos metsään haluat mennä nyt, sä takula yllätyt. Jos metsään haluat mennä nyt, nää samalle yllätyt. Jos metsään haluat mennä nyt, jos metsään haluat mennä nyt. Jos metsään haluat mennä nyt, nää samalle yllätyt. No itse asiassa mentiin vähän, katos nyt tänne sivuun. Et meidän pitää nyt mennä tätä ojaa pitkin tonne suuntaan. Onko näin? No joo, joo. Mistä sä näet tuolta ton, niinku, mikä täällä on toi mäki? No noi käyrät, ruskeat käyrät tavallaan nousee. Tai siis, okei, no niin. Ne merkkaat, että siellä joo. Nousee korkeuskäyriä. Tää on
jotain, mulle koko ajan jotain uutta. Jaha. No niin. Mihin päin? Täältä mä kierron. Nyt täytyy vähän lukea. Onko tää ihan tyypillistä? Tää on oikeesti Jukolas, joskus tulee tappeluita, että... Laitas kompasi vaakatasoa. Joo. Nyt etelä on siellä. Niin, eli vähän 15 tonne. Niin, sinne päin. Kyllä. Jee. Hyvin menee. Hyvä. Veti vähän hapolle jo. No, se on. Mä oon maalivahti ennen sprinteri kuitenkaan. Mutta... Ehkä se, että mä oon vähän semmonen, että ensin juostaa ja sit vasta katsotaan karttaa, niin mä sain heti sen ohje, että Oona, kato ensin sitä karttaa ennen kuin juokset. Ehkä mun haaste tulee olemaan siinä se, että pitää ensin vähän katsoa, että mihin polulle mä lähden ennen kuin mä lähden pääkolmantena juoksemaan. Että se on varmaan suurin haaste. Kyllä mä uskon, että mä selviin, että kyllä asennetta löytyy ja tahtoo tulla maaliin asti, niin eikä me pärjätä. Ja jälleen tänne hämäriin tunnelmiin kaikilta osin, kun sieltä otsalamput jälleen alkavat näkyä tässä rastilla, TV-rastilla 11,5 kilometrin kohdalla. Ollaanko me tulossa taas lätäköllä? Kyllä, nyt on vaan niin pahuksen pimeää, että ei oikein heti sijainti selity tässä, mutta sieltä tullaan. Svetkovin askeleelta näyttää. Ja Christian Sand on kyllä aloittanut upeasti tämän viestin. Heillä on monesti tämä ensimmäinen osuus ollut haastava. Ja se on kakkosjoukkue Svensson. Aha, mutta ykkönenkin on ollut kyllä hyvin mukana. Ja se on kyllä Christian Sandille ja Hubmannin veljeksille siellä loppuosuuksilla niin iloinen uutinen. Toki mikäli mietään neuvoista, olet ottaneet vaari, niin on pötköllään tässä vaiheessa, eikä kisaa seuraa. Lidingön kakkosjoukkueen Vaarek, Kalevan Rasti, Hiidenkiertäjä, TFK Muras, Lynx, UK Trian. Nämä joukkueet reilut 20 sekuntia ero kärkeen. Rens PK kakkosjoukkueen Vaajakosken Terän kolmonen hyvin mukana, puoli minuuttia ero kärkeen. Panorhuus, UK Tiisaren ja KV 14. Topi Anjala, vajaat 40 sekuntia kärjestä. Ja Kalevan Rastin Kirill Nikolov todella on toteuttamassa tässä koutsi Pipo Harjun ohjeita ja sillä tavalla tekemässä varmaa suunnistusta, eikä ota irti kaikkea, mitä välttämättä reidessä olisi varaa tarjota. Ja IFK Göteborgin kakkosjoukko numero 1417, niin. Eli siellä on lähdetty kutakuinkin takarivista ja Fredrik Eden 51 sekuntia perässä. Kakkosjoukkue vetää hienosti, samoin kuin Vaajakosken Terän kolmosen Jari Sipilä, siellä 11. Älä muuta, Saara. Muistetaan ne Toni Saaren pienet koukut siellä. Odotetaan, koska nähdään nyt sitten Tonin tulo tähän rastille, että missä ykkösjoukkue menee. Turun metsänkävijät Michels noin minuutin verran kärjestä. Aivan siinä perässä muun muassa IFK Göteborg, Halden SK, MS Parma, Christian Sand UK niin ikään. Helsingin suunnistajatkin siinä letkassa. UK Linne, Hiisirasti, puolitoista minuuttia ero kärkeen osapuille. Ja Linne ja Terähän oli yhdessä. Joo. Siinä. Missä on Terä? Siinä edellisellä rastilla, mutta Terää ei ole vielä näkynyt. Haldenin kakkosjoukkue, Hämeenlinnan suunnistajat, Bekke Laakets, Rajamäen Rykmentti ovat tässä. Muutama muukin joukkue siinä, muun muassa Lahden suunnistajat, Filip von Arks. Fredrikstad siellä 45, pari minuuttia ero kärkeen. Nyt odotellaan Vaajakosken Terää sitten siinä. Ounasvaaran Olli Ojanaho tulee siinä. Olli oli 2.11 kärjestä. Vähän joutunut taipumaan tällä pätkällä. Vaajakosken Terä. 2.21 ero kärkeen. Ja Järla siinä samassa. Ja Sevedalens. Rastivarsat. Ja Södertälje Nykvar. Ralf Street. 2,5 minuuttia ero kärkeen. Ja vilkaisin tuossa samalla, missä tämä Jukola-tiimi menee Krista Pärmänkoskin voimin ja nyt on osa asetelmat vaihtuneet. Noin 20 minuuttia on Jukola-tiimi kärkeä perässä, mutta siellä osuuspankin joukkue ja Emit-tiimi Sami Jauhojärvi on pari minuuttia Kristaa nyt edellä. Joo, jossainhan se tietysti tuntuu se päivän. Kyllä se päivän väistämättä vetokin alkaa pikkuhiljaa tuntua, joo.
Ja tää on OP Kauko Halun niminen joukkue, missä Pihlavan Jarno kelpo rinta uimari tuolta vuosituhannen vaihteesta tekee erittäin hyvää suoritusta. Ja siinä Malu Suuko, Erik Rost, 3.21 kärjestä. Sama ero suurin piirtein kuin edellisellä kastella. Se ei ole nyt muuttunut tosiaan merkittävästi. French Coaches. Ja Basel Lande on muuten tämä sveitsiläisjoukko, mikä tässä myöskin nähtiin, niin ei ole käynyt vielä. Eli heillä Stefan Lombriser ei missään nimessä ole ihan riittävän kova mies tähän aloitukseen. Ja oli jo hakkaspoikkarina ja Angeliemen ankkurin takana edellisellä väliaikarastillakin. Tuossa hakkaspoikkarina ja ankkuri ovat sen reilut 3.5 kärjestä. Joo, parikymmentä sekkaa maalungia perässä. Ja takaa voidaan kertoa, että Leadingen vaikeudet jatkuu ja Nick Simonin tulee kyllä tulee olemaan vaihdossa kymmenkunta minuuttia kärkeä perässä. Ja jos Morten Boström tätä selostusta kuuntelee, niin pahoittelen, ei näytä hirveän hyvältä. Morten Boström, sprintin maailmanmestari Sotkamosta viimeistä edellisellä osuudella. Ja Fredrik Johansson tosiaan poissa joukkueesta ja ankkurina Philip Dahlgren. Södertälje Nykvarn siis 2.5 minuuttia ero kärkeen. Södertälje viime vuonna kolmas. Street nyt aloittajana, sitten Olsson, Ivar Lundanes, sitten Liljeqvist, Enmark, Börje Skog ja Jonas Le Andersson heidän oiva ankkurinsa. Siinä ei ole maajoukkueen miehiä varsinaisesti, kun Ralph Street, brittien maajoukkueen mies, no, Ivar Lundanes, Norjan nuoriso tai U23 maajoukkueessa, Jonas Le Andersson sitten kova ankkuri, mutta toki paremmin tunnetaan sprinterinä ja Södertälje ei mielestäni tänä vuonna ole lukeutunut ihan tähän kärkikymppisakkiin ennakkoon ajatellen. Tiumilassa olivat vahvistaa sitä. Kyllä he on vahvoja Tiumilassa. Heillä on nimenomaan näitä kovia yösuunnistajia. Tasoa riittää, leveyttä riittää, mutta ei ihan niin kovia miehiä. Siinä tulee Stora Tuuna muuten. Kyllä. Stora Tuuna, jolla naisten kilpailussakin oli vaikeuksia. Yksi ennakkosuosikeista, mutta ei päässyt siihen kärjen vauhtiin alkuosuuksilla, ja siitä kun putosi, niin sieltä ei millään enää kammennut. Katsotaan hiidenkiertäjät ja IFK Muuraas tulevat tässä. UK3 niin ikään. Ja tässä ollaan nyt ihan livenä tulossa kohti viimeisiä rasteja. Koko kärkiletka alkaa tehdä virhettä. Ja siellä meidän hämärän Rivieran rastilla OLV Baseland. Stefan Lombriser, 6 minuuttia ero kärkeen. Muutaman sekunnin edellä oli Vehkalahden Veikkojen Samu Heiska. Ja tää on muuten mielenkiintoista. Koko kärkiletka tekee pummia nyt tähän toiseksi viimeiselle rastille. Kuka siellä mahtaa olla veturina? Siellä olisiko Muura. Muura taitaa olla kärjessä. Kuka siellä Muuralla olikaan aloittajana? Roman Ria Polo, entinen Lynxin. Se on muuten hauska. Lynx on siinä, Leskinen on siinä samassa letkassa. Ja nyt ei tietenkään tiedetä sitä, että tuleeko sieltä, pölähtääkö ensimmäisenä joku joukkue nyt, jolla ei ole tuota GPS-seurantalaitetta, mutta niin kuin äsken nähtiin seurannasta, niin koko tämä suosikkien rypäs teki siinä pientä koukkua toiseksi viimeiselle rastille. Mutta nyt tullaan sitten jo, kolmanneksi viimeiselle, nyt ollaan tulossa kohti toiseksi viimeistä rastia. Ja vajaa kilometri enää tästä. Joo, 1.20 oli ihanne aika osuudella ja muutama minuutti siitä tullaan nyt jäämään. Mutta kova on menty, ottaen huomioon raju maasto ja säkkipimeä yö. Nyt on sauma jollain vähän yllättää siellä, kun ainakin tuon GPS-kuvan perusteella vähän mutkaa tehtiin. Sieltä tulevat kuitenkin aika lailla ja isossa nipussa. Nikolovin loikalta siellä näyttää ainakin tuossa kuvan keskellä. Ja Nikolov on kakkosena. Onko siinä tämä Leadingen kolmonen vai oliko Muura? Ei, kun Leadingen kakkonen kärjessä. Ja Kalevan rasti heti kannassa. Hiiden kiertäjät KV, UK, Tiissaren, Rens, BK.
13 joukkuetta 11 sekunnin sisään. Liidingön kakkosjoukkue Kaleva Rasti, Hiidenkerjäläiset KV, UKO Tiisare, Rens BK, Varek, Ikaalisten Nouseva Voima, Kristiansandin kakkosjoukkue UKO Trian, IFK Muuras, Lynx hieman jäänyt, ajoi Lynx mukaan siihen, IFK Göteborgin kakkosjoukkue toki. Tässä ryhmässä, jotka ovat 11 sekunnin sisään, sitten Denzeln, Halden, IFK Göteborgin, Rens BK 2, Kristiansand, Black Sea UK, Räämäen Rykmentin kakkosjoukkue, vähän sen Sami tullut aivan hienosti siinä, Turun Metsänkävijät, UK Linneen, MS Parmaa, UK Linneen kolmosjoukkue, UK Panorhuus, Haldenin kakkosjoukkue, Helsingin Suunnistajat ja Kusmolovo US, siinä joukkueet 52 sekunnin sisään. Kuka tuo joukkueensa ensimmäisenä vaihtoa? Hector Haynes, IFK Liningön kakkosjoukkueen mies, oli keulilla tuolla vielä edellisellä rastilla. Pystyykö sitä Kirill Nikolov, Kalevan rastin mies, pyyhkäisemään ohi? Tai Hiidenkiertäjien Mikko Patana vai onko kenties KV:n Topi Anjala pitkällä kyllä loikalla? Kyllä Hector Haynes on vetänyt kovan lopun tähän. Hän täyttää yhden suunnistusuransa suurimmista unelmista varmasti. On saanut kyllä sellaisen vauhdin päälle tähän suon ylitykseen, että tulee ylivoimaisessa johdossa viimeiselle rastille ja pääsee muutaman kymmenen metrin erolla kohti vaihtoa. Näin tulee lennokkaasti Lidingön kakkosjoukkueen Hector Haynes, Jon Fredriksson heillä seuraava viestinviejä. Kaleva Rasti aivan siinä tuntumassa. Ja Lidingön ykkösjoukkue 8,5 minuuttia kärjestä. Ja siinä todella raju pudotus ykkösjoukkueen aloittaja Nicolas Simonin. Hänellä on ollut paljon vaikeuksia ja kakkosjoukkueen Haynes on tämän avausosuuden nopein. Sieltä tulee Liidingön mies. Tämä on ristiriitainen tilanne Liidingön managerille. No varmasti upea tunne oman seuran värit ekana vaihdossa, mutta ykkösjoukkueelta paljon on odotettu. 8,5 minuuttia ero kärkeen. Ei oikein tiedä, pitäisikö itkeä vai nauraa tietysti tässä tilanteessa, mutta Hector Haynesille kyllä huikea hetki suunnistusuralla. Ja Jon Fredriksson pääsee ensimmäisenä matkaan. Kaleva Rasti, Kirill Nikolov vetänyt hyvin ja Hannu Airila, nelososuuden mies yleensä, nyt toisella osuudella. Hannu on pistellyt Jukolassa neljäsiä osuuksia ihan järjestään ja menestystä on tässä tullut yllin kyllin. IFK Leading kakkosjoukkue on kuitenkin se, joka tässä on ensimmäisenä vaihdossa. Avausosuus, pitkä avausosuus on takana. Rens BK 14 perässä, Jesper Lysell, Jerkkerin velipoika. Sitten KV Topi Anjala 17 perässä. Kirill Nikolov Kalevan Rastin aloittajana teki työnsä hyvin. 23 ero kärkeen ja siellä hymyilevä Hannukin hyvin vakava ilmeisenä tällä hetkellä. Hannu Airila alkaa sytytellä otsalampua ja sitten alkaakin totinen rypistys toisella osuudella. Ja tässä on kyllä melkoinen suhina vaihtopaikalla. Rens BK, KV, Kaleva Rasti, Ikaalisten Nouseva Voima, Hiidenkiertäjät, Varek, IFK Muuras, Lynx ja UK Tiisaren mahtuvat IFK Liidingön kakkosjoukkueen jälkeen 10 parhaan joukkoon. Sitten pienillä eroilla, todella pienillä, UK Trian, IFK Göteborgin kakkosjoukkue, Kristiansandin kakkosjoukkue, Delsen, IFK Göteborgin 15, Jarkko Huovila siinä kuvassa, Halden Esko, Halden mukana hyvin kisassa. Halden 17, ero kärkeen 58 sekuntia. Emil Wingstedt, siinä niin, 40 suunnistaja lähetti toisen samanikäisen matkaan. Ja siitä lähti Jakke. Jakella on ollut mahtava nousukunto ja heillä todella hyvin pulla tuunissa. Hector Haynes, what a great leg. You must be very pleased with your performance. Yeah, I'm pleased. I felt really good physically. My legs are so light, running really nicely. Actually, made a couple of mistakes, and even the end, the second last, I was running in the lead and suddenly stopped. A lot of guys caught me, and then I realized, and I think I just wanted to win today. So, is it a surprise for you that you came as first? Yeah, a little bit.
I lost some time in the beginning and thought I was quite a way behind, and just then I just focused on getting the right controls and the right gaffling, and suddenly I was just at the front, and the pace just felt really easy, and I was just waiting, and then coming into the end, I could tell the guys were getting a bit itchy and they all wanted to push, but I kept calm and I just ran really clean sort of through the last five. Missed a little bit on the second last, but yeah. And then the last, I just was just running. Great job. Thank you. Siinä muuten lähti siellä 40 matkaa toisella osuudella Jussi Simula Hiisirastista. 2,5 minuuttia ero kärkeen. Hector Haynes, noin lyhyesti vain pintapuolinen käännös. Pari virhettä tuli, menetti alussa aikaa. Halusi voittaa tämän, halusi olla nopein avausosuudella ja kaiken kaikkiaan sanoi, että se oli semmoinen clean ja nätti juoksu kaiken kaikkiaan. Ja sillä tavalla ehjä suoritus tällä avausosuudella. Sitten Topi Anjala haastattelu, KV:n aloittaja meillä seuraavaksi. Miten itse kuvailet suoritusta? No, se oli semmoinen tasapainoinen suoritus, että koitin mennä aika tarkasti ja varmistellen koko ajan, että riskejä vältellen ja sillä lailla siinä kärjen tuntumassa koko ajan. Olitko itse yllättynyt tuosta sijoituksesta tässä vaihdossa? No, ehkä vähän, että en tiennyt ihan tarkkaan, että mikä se tilanne tuolla metsässä on, mutta ei se nyt ihan yllätyskään ollut. Teitä on jo alkuun spekuloitu ja ennakoitu kovaksi joukkueeksi. Mihin uskot, että tänään joukkueen suoritukset riittävät? No, kyllä toivon, että 10 joukkoon ja varmasti tullaan keikkumaan ihan kärjen tuntumassa toivottavasti aamuun asti. Kiitos. Niin, kyllä KV:lla kaikki eväät siihen on. Joukkue on vahvistunut tälle kaudelle merkittävästi. Sildin veljekset mukana nyt Lauri toisella osuudella, Timo Silda ankkurina, Jani Lakanen kolmannella osuudella. Ja mulla on itsellä ollut sellainen veikkaus vähän tähän, että KV saattaisi olla kolmen osuuden jälkeen keulilla kisassa. No, nimenomaan. Kyllä KV on satsannut, voi sanoa, kolme kovinta nimeään tähän alkuun. Ja he on laskenut sen varaan, että siinä jo isoja asioita tapahtuu ja he haluaa olla ehdottomasti kolmen osuuden jälkeen kärjessä, vaikka siinä ei aivan yhtä kovia miehiä on, niin riittävän kovia miehiä taistelemaan sinne 10 sakkiin ehdottomasti. Haastattelu pukkaa. Hiidenkiertäjistä Mikko Patana kuudentena tähän vaihtoalueelle. Oletko tyytyväinen? Kyllä joo, tosi tyytyväinen oli. Tavoite oli tehdä semmoinen oma hyvä suoritus, jolla ero kärkeen pysyisi mahdollisimman pienen. Minkälainen tuo reitti oli ja pimeys ja muut asiat? Miten kaikki meni? No, mä otin sen verran reippaa aluetta. Ehkä oli vähän tuuriakin, että oli hyvä reitti ykköselle. Mä olin koko matka ihan siinä, ainakin oman hajantani kärjessä, niin oli helppo kontrolloida sitä menoa. Kaikki meni ilmeisesti siis odotusten mukaisesti. No siis, joo, oma suoritus. Siihen mä oon tosi tyytyväinen, että aika vaikea on aina sanoa sitten, että miten muut menee, että siellä on 2000 muutakin, niin aina siellä voi muut mennä kovempaa, mutta oma suoritus oli ihan hyvä. Toivotaan onnea jatkossa. Kiitos. Mikael Fabricius, UK Trian, uusi seura, kelpo alku seuralle 10 parhaan sakkiin tässä ensimmäisessä vaihdossa. Joo, oli niin kuin pitikin, että kärjen tuntumassa, että siitä on hyvä jatkaa. Tavoitteena oli seuraa tulla 20 sakkiin, nyt näyttää hyvältä. No, tietysti on vielä viestejä kalussa, mutta jos pystytään tiiumilla 19 sijaa parantaa, niin ollaan varmasti tyytyväisiä. Katsotaan, miten seuraavilla osuuksilla menee. Kiitos. Ja täällä vaihtopuomilla viittoillaan. Ja tuossa tosiaan vaihdossa erot hyvin pienet. 18 joukkuetta mahtuu minuutin sisään. Ja 30 joukkuetta parin minuutin sisään. Ja sieltä taaempaa sitten, kun lähdetään
poimimaan näitä kovia. Angelniemen ankkurin kaveri on aika lailla Töttörö. Taitaa olla Dimitri Nakosheni, tämä kakkosjoukkueen viestiviejä. 6,5 minuuttia kärjestä. Vai onko Tommi, Mattilan Tomi 6,40 ero kärkeä vaihdossa? Joo. Tomille on tullut kyllä tässä lopussa. Hän oli siinä lätäköllä vielä vain 3,5 minuuttia ero kärkeä. Tässä on tullut 3 minuuttia takkiin tällä ihan loppumatkalla. Joo. Muita kovia joukkueita vähän taaempana. Jäärällä 47, 2,40 ero kärkeen. Vaajakoski 2,45 ero kärkeen. Maalungs 3,08. Nyt mä yritän etsiä tässä tuota Södertäljen sijoitusta, mutta onko he tulleet? Ei ole vielä tulleet. Joo, ja ihmettelin, koska GPS on Round mukaan. Streetillä jotain pientä, nyt on pakko olla. Katsotaan noin. Katsotaan tuossa. GPS mukaan he on kyllä jo täällä maalialueella, mutta tulosta ei löydy listoilta. Numero 3. Huomasin vaan, että heidän kakkososuuden miehensä odotteli siinä puomilla äsken. Ja mä en kyllä nyt millään saa heidän tulostaan silmiini. Joo, nyt on 83 joukkuetta jo ehtinyt vaihtaa. Mutta kyllä he on vaihtanut, mutta ei vaan näy tuloksissa, joo, missä vaiheessa Ralf Street sitten vaihtoon saapui. Ja tässä tilanne ensimmäisessä vaihdossa siis. IFK Liidingön kakkosjoukkueen Hector Haynes pinkoi muilta karkuun tässä viimeisellä kilometrillä. Täällä Halden 58 sekuntia kärjestä. Jarkko Huovila nyt toisella osuudella. Fredrik Portin kolmannella osuudella. Ja kolmas suomalaissuunnistaja joukkueessa on Mats Haldin. Emil Wingstedtiltä ehjä suunnistus. Ja taisi olla muuten joku vedonlyönti eilen Rickil Jonesilla ja Tottes Metslundilla siitä, että Emil Wingstedt vaihtaa minuutin sisään kärjessä. Ja nyt tulee vasta Liidingön Simonin vaihtoon. Täällä viittoilee Anders Karlsson. Totinen on ilme ja tämä unelma ehjästä, hyvästä kilpailusta heidän joukkueen osalta mureni avausosuudella. IFK Liidingö viime vuonna Jukolan viestin kakkonen. Todella vaikea tilanne. 10 minuuttia ero kärkeen. 9.50 ja siinä 100 joukkuetta edellä. Kyllä tuossa urheilija joutuu kyllä Juha Mietoa lainatakseni aika voimakkaasti itseään sukkuroimaan, jotta sieltä raivotilahan pääsee ja pystyy hurmoksessa tämän oman osuutensa vetämään. Kyllä siinä Nick Simonin varmaan jonkun aikaa nojailee nyt sitten vaihtotelineeseen ja ihmettelee, että mitäs tässä tapahtui. Simonin oli aloittajana Tiumiilassa, missä Liidingö oli neljäs. Mä uskon, että on, olisiko tämä kuitenkin jossain määrin yllättänyt nyt sitten kilpaille. Tämä on vaativampaa kuin mitä moni varmasti osasi odottaa. Ja ei ole ihan tasasta avokallio luukutusta, vaan väkeä riittää ja tiheikköä riittää ja todella vaativia rastipisteitä. Ja kyllä tässä osa näistä suosikkijoukkoista nyt on jo vähän hätää kärsimässä, muun muassa Maalungsterä ja Järla, jotka tässä kartan reunassa ja näkyy. Sitten Kalevan Rastin kakkosjoukkue 86, kolmosjoukkue heti siinä kannassa 9 minuuttia ero kärkeen. Finkke oli kakkosjoukkueessa ja Kari Varis kolmosjoukkueessa. Mennään kuuntelemaan Karpan mietteen. Kari Varis, kuinka se hiihteeltä sujui tuo Jukolan reitti? No yllättävän hyvin meni tänään, että yksi isompi virhe tuli sinne radan keskivaiheelle, mutta sitten sain kiinni suunnistuksesta. Aika paljon sai itse tehdä töitä ja sitten tuossa lopussa sai aika paljon jalalla sitten mennä joukkueiden ohi. Ja SP Finke Kalevarastin kakkosesta oli siinä tukena, niin siinä oli mukava tulla sitten vaihtoon. Niin, sinä tulit kolmosjoukkueelaisena heti tuossa kakkosjoukkueen peesissä. Aika hyvä suoritus. Joo, oli se tänään hyvä suoritus. Sitä yritin kannustaa tuossa lopussa SPtä vielä, että ottaa loput sekunnit pois, niin pääsee Santeri hyviltä asemintermiltä matkaan sitten tuonne. Ottaako ykkösjoukkue voitto tänään? No kyllä se vahva on, mutta se on yllättävän haastavaa, että ei kyllä mitään ilmaiseksi tule tänään. Kiitos.
Toinen osuus on mitaltaan noin 12,5 kilometriä. Meillä on 5 TV-rastia. Ensimmäinen siellä 3,5 kilometrin kohdalla. Iel Tyrving 9 minuuttia ero kärkeen on siinä Kalevan rastin kakkos- ja kolmosjoukkueen edellä täältä kauempaa poiminta. No niin, ja jatketaan sitten vielä tällä ensikertalaisteemalla, nimittäin myös ensimmäistä kertaa historiassa nyt täällä Jukolavestissä on mukana islantilaisjoukkue. Ja tiedättekö, että heille ei ole ihan pelkästään toi metsä on eksotiikkaa. So many trees. Yeah, I think orienteering in the forest will be quite hard, and yeah, so yeah, it's a lot different in Iceland. With we have more lava fields and yeah, not so many trees. Here we have a map from nearby Reykjavik, from a lava field in Iceland. And here is a course nearby the event center. We tried this course yesterday and did okay, most of us. like you see, there are no whites here in this field that we have been running in. No trees at all. So it's quite different. I've tried running abroad, so I'm fairly used to this. I want to run leg one or two, so my biggest challenge would be the darkness. I have only twice tried night orienteering, so that would be probably the most difficult thing. Do you understand everything on the map? Yeah, I think so. Nothing new. We studied all the symbols, so we know what the white color is, yeah. And we should be fine. Also the fields, it's something we don't have in our maps. Mm. So yeah, should be all right. Do you have any expectation about your running or competition? To have lots of fun. my only ambition is to find all the controls and get safely back to goal. But and have fun. That's our main ambitions. And you? Yeah, it's similar. Just have fun, meet all the people, get new experience, and hopefully learn a lot so that we can come again and have some higher expectations next time. Yeah. Yeah, it would be great if I don't make any big mistakes. But the main but of course I just want to have fun and I think I will. Joo, täällä samaan aikaan pohditaan ja katsellaan Jukola-tiimin aloittaja Krista Pärmäkoski. Nyt alkaa tossu painaa pahemman kerran, sillä hän oli jo 600 parhaan joukossa niissä ensimmäisissä väliaikapaikoissa. Nyt siellä vajaan kympin kohdalla sijoitus on painunut sinne 900 paikkeille. Ja eroa tulee tietysti koko ajan lisää. Siellä on Mustikin jo monta minuuttia edellä. Kymmenkunta minuuttia edellä, samoin Mustilla. Ja Pihlava-Jarno on edelleen kova kaksintaistelu. Eroa kärkeen on semmoinen, tulee vaihdossa olemaan semmoinen puolisen tuntia suurin piirtein. Ja Simone Nigli toi OLG Bernin joukkueen avausosuudelta siellä 133 vaihtoon, 13,5 minuuttia ero kärkeen. Se oli aika kova päivä näin fyysisesti varmaan Simonelle tämä Uko Tiissarenin ankkuriosuus ja nyt tässä Jukolan viestissä avautuu. 23 kilometriä maksimivauhtista suunnistusta 8 tuntiin, niin onhan siinä iltapuhdetta. Ja sitten täältä tullaan Turun metsän kävijä Tuko Denzel. Vauhdilla mennään. Nyt kärki on ehtinyt tänne jo toisella osuudella 3,5 kilometriin.
Eikä ole yllätys, että Turun metsänkävelyn kärjessä Antti Parjanne on kyllä yösuunnistuksen erikoismies. Nosti joukkueen tiumilla viestissä omalla yöosuudellaan kärkeen ja siellä ollaan taas, missä varmasti on suunniteltu. Jarkko Huovila tulee muuten siinä. Halden 13, 28 sekuntia kärjestä. Haldenin edellä siis Turun metsänkävelyt, UK Denzel, IFK Göteborg, KV, UK Tisareen, Rens BK, Lidingön kakkosjoukkue, Kalevan Rasti on kahdeksantena, sitten MS Parma, Hiidenkiertäjät, IFK Muuras, Kristiansand, Haldenin jälkeen Lynx, Vaarek, Räämäen Rykmentin kakkosjoukkue, Haldenin kakkosjoukkue, Kristiansandin kakkonen, sitten tämä venäläisjoukkue Black Sea, UK, Mustanmeren pojat, Kuleshov, 48 kärjestä, UK Linné, Jan Troeng, on 51 sekuntia kärjestä, IFK Göteborgin kakkosjoukkue Löfvegren 55 kärjestä. UK Linneen mukana pelissä. Joo, erittäin hyvä nousu UK Linneeltä ja siinä ollaan nyt ihan niillä sijoilla, missä tässä vaiheessa kilpailua pitääkin olla. Mutta kyllä eroja on tullut vähän lisää nyt tällä ja osuudella. Muuten UK Denzel, tästä joukkueesta ei paljon olla puhuttu, on nyt kakkosena siis joukkue numero 35. Erik Pettersson nyt tällä toisella osuudella ja Pavlo Uskvarok on sellainen kaveri, joka saattaa kolmannella olla ihan lekaluokan kaveri kuitenkin. Kyllä, ihan ehdottomasti ukrainalaissuunnistaja, joka jo vuosikaudet täällä Pohjois-Euroopassa, Skandinaaviassa asustellut ja on raudallut ja viestimies. Ja sitten tulee seuraava letka. Joo, siinä vähän vedettiin tuossa ketjua poikki. 21 joukkuetta mahtuu vajaan minuutin sisään. Eli siinä on hyvin tasaista ja täältäkin voidaan nousta ihan mihin vain vielä tämän pitkän yön aikana. Ja tästä näin Ikaalisten nouseva voima, pari minuuttia ero kärkeen. Sitten Fossumin kakkosjoukkue, Tumen kakkosjoukkue, Janis Krumins viestiviä ja UK Panorhus, Christian Boba. Sitten UK Trian, Jani Virta. Trian reilut pari minuuttia kärjestä. Järla, Maalungs, Thomas Karlsson, 2.14 kärjestä. Järla ja Maalungs aloittanut erittäin hyvin, ottanut puoli minuuttia, jopa minuutin Maalungs kärkeä kiinni. Ja Terä myös siinä 2.22 ja vaihdossa se oli 2.45, eli suunta on ihan oikea. Siellä on kovaa lähdetty liikkeelle. Kyllä, Vaajakosken Terän Petteri Huikko, siellä 31 nyt. Huikko teki hienon juoksun myöskin Tiumilan kakkososuudella. Mikä sellainen kaveri tämä on? Tämä Järlan David Beibom, joka on nyt tässä toisella osuudella. Ulle Boström, sitten muuten heillä kolmannella osuudella. Joo. Kova kaveri. Siinä on todella kova kaveri. On tottunut tulla Tiumilan pitkällä yöllä heiluttamaan tahtipuikkoa, mutta toisen osuuden miestä en kyllä kovin hyvin tunne. En pysty sanomaan, mutta hyvin on lähtenyt liikkeelle joka tapauksessa. Ja Vaajakosken jälkeen Järlan kakkosjoukkue Jevle Lillumarkkaa, Göteborgin Majornan kakkosjoukkue Sevedalen, Lahden suunnistaja Timo Ahvenainen, reilut kolme kärjestä. Ja siellä Rajamäen Rykmentin Miika Suominen on taas ottanut minuutin nyt sitten. On muuten pataan. Jussi Simulan kanssa tuossa, joo, kimpas. Siinä, joo, mutta Miikalla huono alku minuutti tullut lisää eroa kärkeen. Häntä on Nyi, Halmstad, Fredrikstad, Bekkelagets. Bekkelagetsilla kai enää sellaista joukkuetta, mitä tuossa takavuosina. Viime vuonna vielä tosiaan oli avausosuuden jälkeen keulilla, kun kosveteli siellä. Joo, kyllä, mutta nyt ei pystynyt ihan samaan suoritukseen ja muu porukka ei ole lähellekään sitä tasoa, mitä Norjan näillä parhailla joukkueilla. Eli siellä menestyksen vuodet alkaa olla vähän takanapäin. Ja Helsingin suunnistajat siinä tuli muuten. Topi Syrjäläinen. Joo, siellä Syrjäläisen veljekset, nuoret kaverit alussa ja hyvin, ihan kohtalaisen hyvin menee edelleen. Ja tässä GPS-kuvaa meille tarjolla. Turun metsänkävijät, KV, IFK Göteborg. Ja todella tasaistahan tuossa oli, kun 55 sekuntia oli tuo ero ensimmäisen ja oliko siinä 21. tuo IFK Göteborgin kakkosjoukkue, niin aika lailla tiiviissä nipussa. Ja siellä on muuten Göteborgin kakkosjoukkueessa Fredrik Löfvegren joukkueen valmentaja. Lähti tähän osuudelle takavuosien maajoukkueen mies ja hyvin tuntuu mukana pysymään. Ja kyllä tuntuu mukavasti pysymään myös Timo Mikkola tässä mies kameran kanssa menee tuossa letkassa ja ihan kelpo vauhtia siellä pidetään. Siinä KV Lauri Silt
pisti vilkun päälle Tiipen kohdalla ja ohitti siinä samalla pari kolme muutakin kaveria. Jani Lakanen siis kolmannella osuudella. Jaaha, joku meni nurin tuossa. Siinä Tiissarenin paita heiluu edessä ja heillä kova mies kolmososuuden myöskin moninkertainen maailmanmestari Matias Merz, joka tosin on oma aktiiviuransa lopettanut pari vuotta sitten, mutta edelleen pitänyt itseään kovassa kunnossa. Ja heillähän sitten ankkurina on tämän hetken ihan absoluuttinen maailman kärkimies Matias Kiburz, joten kyllä... Hän on muuten mun Jukola-manager-joukkuessa mukana. No niin, eli kyllä Tiissaren voi olla sikäli, kun tämä toinen osuus menee vielä hyvin, niin he voi olla yllättävän korkealla tämän päivän kisassa, tai tämän yön kisassa. Söyretelijä kävi väliaikarastilla, eli kyllä heillä joitain vaikeuksia tuossa nyt on ollut. Joo, ja sijoitus Ken on 49, ero 4.47, ja heillä on kyllä tilanne on puolet parempi kuin leadingöllä, mutta kuitenkin lähes 5 minuuttia ero kärkeen, ja se alkaa olla kyllä ehdottomasti turhan parjon. Studio on saatu jälleen vieraita, eli Teemu Heino, tervetuloa. Joo, kiitos. Tämä mies varmasti ehkä tunnetaan paremmin tuolta Taekwondo, mikä se on, matto, tatami. Matto on ihan hyvä. Kyllä, suomalaiset sanat on ihan ok näissäkin lajeissa. Niin, Taekwondo matolta tutumpi, mutta nyt aiot kyllä uskaltautua tuonne metsään sitten tämänvuotisessa Jukolassa. No kyllä, näin olisi tarkoitus, että täytyy lähteä taas koittamaan, että... Toinen kerta viime vuonna olin eka kertaa, että silloin meni Jukolan neitsyys, mutta nyt olisi toinen kerta menossa. Se on hienoa, että päätit tulla toisenkin kerran, mutta kerrohan, mikä sut sai ylipäänsä lähteä Jukolaan mukaan? No ensimmäisellä kerralla, jos ihan totta puhutaan, niin kyse oli siitä, että puoliso lähti juoksemaan Venloja ja meillä oli hyvin pieni lapsi ja mun piti lähteä Kuopioon joka tapauksessa mukaan. Koska käytännöllistä lapsenhoidollista syistä. Ja mä ajattelin, että jos mä Kuopioon asti ajelen Helsingistä, niin kyllä mä sit juoksen kanssa. Ja se oli niinku se syy. Ja se oli ihan kiva, niin ajattelin tulla toistakin. Joo, tää on yleensä vähän se tarina. Tää on vähän semmoinen perhelaji, että sitä kauttahan sitä lähdetään. No, minkälainen se ensimmäinen kokemus oli? No, se oli vähän erilainen kuin ne muutamat iltarastit, mitä mä ehdin siinä sitten käymään. Että olisin kuin 2-3 iltarasteilla ehtinyt käymään ennen kuin kun sitten menin varsinaisesti sinne Kuopion Jukolaan. Mutta semmoinen olo siellä välillä tuli, että jotain hakkua ja nousuköyttä olisi kyllä tarvittu. Että se maasto oli aika sellainen toisenlainen kuin mihin oli tottunut. Mutta täällä ilmeisesti taas vähän erilainen. Se on totta. Se on hienoa, että se ei silti säikäyttänyt sua, vaan lähdit vielä uudestaan mukaan, mutta mikä suunnistuksessa viehättää? Kuitenkin voidaan varmaan ajatella takaisin eri laji kuin Taekwondo. No on joo, siis tää on sanotaan näin, että mä ehkä tykkään monenkinlaisista lajeista, mutta tämän tyyppistä lajeista, missä niinku se ihan pelkkä fysiikka ei ole kuitenkaan sit se juttu. Et jos Taekwondosta suunnistuksesta jotain yhteistä hakee, niin molemmissa tarvitaan niinku tarvitaan huipulla ihan jäätävän kova fysiikka, mutta toki vähän erilainen molemmissa, mutta kuitenkin. Mutta sitten se ei ole kuitenkaan se, millä niinku välttämättä sit se voitto ratkaistaan, että et tarvitaan vähän muutakin. Ja toi on aika hauskaa aivojumppaa tuolla miettiä, että minkä kumpareen päällä me nyt on. Et siinä on aika paljon vielä meikäläisellä parannettava. Hyvä. Lähdetään hetkeksi seuraamaan kisaa. Jatketaan sitten vielä Teemun kanssa, kun on piipahdettu ensin selostamassa. Ja se on varmasti muuten komean näköistä touhua, kun Teemu Heino siellä ylittelee näitä kantoja ja kiviä. Voi olla, että siinä aika lailla jalka nousee tarvittaessa varsin korkealle. Kalevan rastin ero Vaajakosken terään on 2.40 noin osapuilleen tässä. Kärkijoukkueet etenevät. Kärkinippu pysynyt kutakuinkin muuttumattomana tässä viimeiset 1.5 kilometriä, mitä on edetty edelliseltä siltä pellon reunassa olevalta rastilta, ja erotkin aika vakiintuneet tässä vaiheessa. Ja taempana OLV Baseland, Sebastian Hegler
8,5 minuuttia ero kärkeen. Vehkalahden Veikot siinä ryhmässä myös. Ja tuossa nyt tosiaan KR:n ja Terän välinen ero ruudussa. IL Tyrving siellä 82, 10,5 minuuttia ero kärkeen. Anders Tiltnes, Norjan maajoukkueessakin ollut takavuosina, on siinä kakkososuudella ja Björn Ekeberg kolmannella. Ja sieltä nämä ryhmät löytävät rastit ilman sen suurempia ongelmia. Ja Simon Brändli muuten Pyrinän, tuli mieleen Pyrinän ykkösjoukkuun, joko vaikeudet siellä nähtiin, niin vaihtosijoitus 204, ero kärkeen 18.45. Joo. Se on aika synkkää. Se on todella ihan mahdoton tehtävä nyt näille muille viestinviejille. Tampereen Pyrinnön joukkueessa. Ja siellä siis Elias Kuukka nyt toisella osuudella, sitten Severi Kymäläinen kolmannella. Pyrinnön kakkonen sen sijaan nuorella joukkueella hyvillä sijoilla. 68. Teemu Eerola siellä. Olisiko ikää 17 vai 18 vuotta? Ja Kalevan Rastin kakkosjoukkueen muuten siellä 90, Santeri Silvennoinen 11,5 kärjestä. Nyt saitte jälleen pienen palan tuota GPS, ja sitä on tietenkin Twitterissäkin paljon kyselty, että miksi ei sitä enempää näytetä, mutta se on vähän sellaista, että tämä Jukola halutaan pitää, tietynlaisia salaisuuksia halutaan vielä pitää yllä, ja ratamestareiden toive on, että liikaa ei vielä karttaa paljasteta, ja se selittää osalta sen, miksi GPS ei niin paljon näytetä kuin varmasti kaikki haluaisitte, mutta ihan mukava lisähän se kuitenkin tähän TV-lähetykseenkin on. Kuinka paljon sä muuten itse, Teemu, katsoitko omia jälkiäsi tai miten sä seurasit niin kuin sitä, että miten sä olit ensimmäisessä viime vuoden Jukolassa niin matkaa tehnyt? No valitettavasti katsoin kyllä joo, että olisi ehkä ollut parempi olla katsomatta, mutta sanotaan näin, että jos yhtään vähemmillä lisäkilometreillä pääsee tämän kerran, niin on ihan tyytyväinen, että siellä tuli pummattua kyllä ihan huolella. Niin sä oot lähdössä kuudennelle osuudelle ja se on täälläkin semmoinen vajaa 13 kilometriä. Kuinka paljon sä oot varautunut, kuinka paljon lisäkilometrejä voi tulla pummien myötä? No kyllä mä siitä lähden, että puolimaratonilla pitäisi pärjätä. Ikinä en ole varmaan metriäkään yli puolimaratonin juossut. Se on mun limitti. No ei tarvittaessa sit otetaan lisää askelia, mutta sen enempää en ole kyllä ikinä juossut. Ja niinkin pitkiä niin kuin todella vähän, että ei kuulu niin kuin tämmöiset pitkät lenkit ei kuulu ihan mun peruskauraan, mutta hauskojahan nämä on. Kerrohan vähän, miltä sinusta tämä Jukolan kylä ja Jukolan tunnelma, niin minkälaisen vaikutuksen se on suhun tehnyt? No siis onhan toi ihan mahtavan näköistä toi lähtö, kun tuonne, niin mitä tuossa ne oli, yli 1700 joukkuetta jotain, niin puskee lamput otsallani menemään, niin kyllähän siinä niin jostain mystisestä syystä tuppaa herkistymään, vaikka olisi niin mitään järjellistä syytäkään ole. Kyllä se vaikuttava näky ja vaikuttava tapahtuma ja kyllä ne niin mahtavat puitteet on tänne taas kerran rakentanut. Ei varmasti ihan niin muutamassa viikossa synny, että täytyy kyllä iso hatunnosta tämmöisen tapahtuman järjestämisestä antaa. Okei, hyvä. Kiitos Teemu. Me jatketaan tässä tuolta Puomilta lisäkommentteja. Onnea yöhön. Kiitos. Hannu Manninen, avausosuus suoritettuna. Tuliko pummeja vai menikö puhtaasti? Kyllä tuli pari hajontarastia. Tuli käytyä varmaan kaikki kolme siinä. Että vähän meni sivuun parissa paikkaa, mutta aika hyvin pysyi itse suunnassa ja oli koko ajan siellä hereillä. Tietenkin korvat höröllä ja sitten tietenkin itse kartalla mukana, niin siinä se ihan mukavasti meni kyllä. Ja jalka nousee? No yllättävän hyvin nousi, että ajattelin, että tuossa tuonne K-pisteelle kun lähtee täysillä menemään, että mitä sitten niissä nyppylöissä jaksaako enää nousta, mutta kyllä siinä hetkittäin oli semmoisia pieniä suvantovaiheita tuon juoksun kanssa, mutta loppua kohti taas vähän lähti kulkeen paremmin. Hyvä, kiitos. Kiitos.
No niin, nyt ollaan tulossa taas tänne pöheikön keskelle nenällä harjanteella sijaitsevalle rastille. Ensimmäiset valot alkaa siellä vilkkua ja taustalta voidaan todeta se, että ainakin KV:n Lauri Silt, yllättäen kova yömies, monena vuonna nostanut joukkueensa kauempaa takaa kärkiasemiin, niin on tehnyt siellä pientä virhettä ja hankaluuksia osalla joukkueista on tässä ollut, mutta nyt noin minuutin päästä sitten saadaan todellinen tilanne siitä, missä tässä kisassa mennään. Ja nyt eletään näitä yön pimeimpiä hetkiä juuri Lounajukolassa, jossa avausosuudelta on tullut jo lähes 500 joukkuetta. Eli täällä kisakeskuksessa koko ajan nähdään näitä otsalamppuisia suunnistajia tulevan maastosta. Muun muassa Suomen suunnistusliiton joukkue siellä 479 Tonderi Jarmo. Ilomäen Mika, toimitusjohtaja, lähtee sitten seuraavalle osuudelle, ja se on sitten K18-kamaa. Ilomäen Mika muuten vuoden 1993 Jukola-viestissä oli KV:n aloittajana ja tuli muistaakseni vaihtoon alta sadan sijoilla, ja Tonderi Jamppa ei ole nyt ihan pystynyt petaamaan Mikalle semmoista unelmapaikkaa, mutta joo, hyvässä vauhdissa kyllä, sielläkin kyllä ollaan. Turun metsänkävijät, Antti Parjanne leimaa siinä, IFK Muuraassa, Andreas Holmberg heti siinä kannassa. Siinä parivaljakko on hieman irti muuten, ja muut eivät pääse näköetäisyydelle. Joo, pieniä ratkaisuja. Kyllä tämä Parjanne on kyllä todella kova luu näillä yöosuuksilla. Tänä vuonna Turun metsänkävijöihin vaihtanut kaveri. Turun metsänkävijät todella on tehnyt nyt sellaisen pienen liikkeen tässä syksyn ja talven aikana. Hankkinut muutaman kovan viestimiehen. Varmasti tavoitteena on tämä koti Jukolan voitto, ja se ei ole mun mielestä täysin mahdoton tehtävä. Eli kyllä metsänkävijöillä on kaikki pelissä all in tänä vuonna, voidaan sanoa. Rens BK on Fredrik Ingelsson siinä Kalevan rastin, Hannu Airilan edellä. Kalevan rasti 44 sekuntia kärjestä, Järla, IFK Göteborg, Halden, KV, Hiidenkertä ja Tämmäs Parma 10 parhaan joukossa. SK Pohjantähti siellä 11, Sampo Rahko hyvin on tullut edellä. Christian Sandia ja UK Lineeta tuossa vaiheessa. Ei, se oli Haamu, ei sittenkään, joten SK Pohjantähti otetaan siitä pois, mutta joka tapauksessa 10 parasta joukkuetta mahtuu minuutin sisään ja senkin jälkeen hyvin pieniä eroja vielä. Ja sanoit tuosta KV Lauri Sildin pienestä notkahduksesta nyt ero kärkeen 55 sekuntia. Ja kysyit aikaisemmin tuota Järlän toisen osuuden viestiviä David Beibumin taustoja. En kyllä tiedä, mutta voi nyt kertoa, että on erittäin kova yösuunnista ja osuuden pohjat tässä vaiheessa on ollut 50 sekuntia Antti Parjanetta nopeampi, eli tekee huikeaa työtä ja näyttää tällä hetkellä siltä, että petaa Ulle Boostremille kyllä herkkupaikan lähteä kolmannelle osuudelle. Mutta kyllä tässä näitä kärkijoukkueita alkaa nyt olla, näitä ennakkoon kärkeen ajateltuja joukkueita. On kyllä useita nyt jo tässä kymppisakissa. Ja muuten UK Tissaren siellä 19, 1.44 kärjestä Daniel Attos heillä nyt viestiviejänä. Matias Mertz tosiaan, niin kuin mainitsit jo aiemmin, on sitten seuraavalla. Lynx on UK Tissarenin kannassa. Lynx on joutunut Aleksi Leskinen taipumaan kärjelle osuusajoissa reilut 2 minuuttia ja on nyt sitten se pari minuuttia kärjessä. Nyt on sitten jo aika pitkä tauko tässä, eli tässä on pientä semmoista esiratkaisun makua, miten nämä seuraavat joukkueet täältä pystyy nousemaan. Eli nyt on jo kulunut kuitenkin kohta 3 minuuttia. Nämä tulee olemaan semmoisen 3,5 minuuttia lähes kärkeä perässä. Niin, tässä voi, nyt eletään niitä hetkiä, että tässä voi käydä jo merkittävää karsintaa jo ihan viestin lopputulosta ajatellen. Kyllä siellä on Maalungs, Terä, Panorhus, ja Rajamäki muun muassa odotuksessa tällä hetkellä, ja on täysin mahdollista, että heillä tosiaan niin tämä alkaa olla jo pientä ratkaisun makua tässä.
Malungs 3.18 ja Liidingön kakkosjoukkuja Jon Fredriksson on pudonnut nyt siellä 22. Ja siinä tulee Vaajakosken terä. Petteri Huikko. Siellä 23. Kolme ja puoli minuuttia. Joo, pari minuuttia jäänyt lisää kärkeä. Joo. Se ei, ole, ei ole kyllä hyvä juttu. Ikalisten nouseva voima Eetu Savolainen. 3.40 kärjestä ja pitkän yön osuuden, seuraavan osuuden suunnistaa Vesa Taanila. UK Panorhuus. Fossumin kakkosjoukkue, Järlän kakkosjoukkue, Jevle, Majorinan kakkosjoukkue. Järla muuten on täällä, Beibum. Ei, se oli kummitus, se sun nopein aika. Järla vasta siellä 29. Rajamäen no, rykmentti siinä sama aika, 4 minuuttia ero kärkeen. Kyllä, eli nyt tuleekin tavallaan kääntyy mielenkiintoiseksi tämä kyllä Ulle Buström on tuon kolmasosuuden yksi kovia nimiä, kun sen kaliberin mies on täällä kolmososuudella, niin tarkoittaa sitä, että mikäli hän saa siellä vaihteen päälle ja saa napsittua kavereita edeltä kiinni, niin siinä saatetaan sitten isommallakin porukalla tulla lähestyä kärkeä pitkällä yöllä. Ja Sami Jauhojärvi on selviytynyt tuolta ensimmäiseltä osuudelta, joten kuunnellaanpa Samin mietteet. Kelloa. Mitä se näytti? Mitä kello näytti? 16 kilometriä 00 oli juostu matka. Pari kilometriä suoraan reittiin näihin tuli kierrettyä. Ja keskisykkeenä noin vauhti kestävyysalueella. Mitä muuten meni metsässä sulla tänään? Tuliko pummeja vai menitkö puhtaasti? En ihan puhtaasti. Ykkösrastilla en luottanut kompassiin, seurasin muita ja siinä piti vähän hakea. Vitosrastin vein pitkäksi ja rastilla 14 meitä oli noin 100 miestä etsimässä rastia väärältä Kukkulalta. Muuten meni hyvin. Ja vauhti oli aika korkea tai kova vaikutti ainakin tuossa alussa metsässä. Oli joo, että kyllä siinä ykkösrastillekin sai juosta. Että kyllä sillä välillä vähän tassaantui sitten, oli paha maasto, oli paikkapaikoin semmoista rääsikköä, että siellä juuri mies mennyt läpi päästä. Millainen kokemus tämä avausosuus oli? Mukava kokemus. 2018 ne on nykyisissä kotimaisemissa naapurikunnassa Hollolassa, niin silloin ainakin olisi tarkoitus juosta, jos ei ole ensi vuonnakin, ja 2020 pääsee sitten Valosessa juoksemaan Rovaniemellä, niin ei tarvitse lamppua matkaan. Onnea matkaa sinne. Kiitoksia. Pitää reinata vähän enemmän. Ja siinä tosiaan Sami 510. vaihdossa ero kärkeen reilut 34 minuuttia. Ja UK Trian siellä 37.5.15. Joo, Virran Janilla on lähtenyt huonosti kisaliikkeelle. Aloitus sujuu Mikael Fabritiuksella erinomaisesti, mutta Jani Virta on nyt pudonnut tällä omalla osuudella jäänyt kyllä. Paljonko sitä eroa on nyt sitten tullut? 38.40 osuusaika, melkein 6 minuuttia nopeimpiin. Ja siellä on kyllä kovia miehiä rivissä. Penttisen Topi viime viikolla maailmankapissa Suomea edustanut kaveri pitkällä yöllä, mutta Jani Virralla ei ole nyt homma ihan siinä formussa, mitä varmasti on suunniteltu. Ja Söder Telje siinä juuri edellä. Kent Olsson 5 minuuttia ero kärkeen. Ja Helsingin suunnistajat on siinä samassa porukassa, Topi Syrjäläinen. Ja Söder Telje on kyllä vetänyt hyvin näihin muihin nähden, niin 3-4 minuuttia kovempaa. Eli siinä metsänkävijöiden kakkonen Janis Krumins, Helsingin suunnistajien Topi Syrjäläinen ja Trianin Jani Virta saattaa saada vähän vauhtia jalkoihin. Turun metsänkävijöiden ja Kalevan Rastin välinen ero 0.5 minuutin luokkaa. Magnus, ota koppi. Jarno Pihla. Ja aika samaan aikaan Sami Jauhjärven kanssa tulit vaihtoon. Oliko tiukka kisa tuolla metsässä? No en Samia kyllä nähnyt siellä metsässä, että ei ollut mitään aavistustakaan, että hän liikkuu tuossa lähimmäinen. Ehkä jos olisi tiennyt, niin olisin yrittänyt vielä ohittaa, mutta ihan hyvin meni tänään juoksu kyllä. Niin miten meni suunnistaminen sulla? No yllättävän hyvin, että aika pienellä kokemuksella. Pari kuukautta sitten aloitin tämän harrastuksen iltarasteilla ja nyt on muutaman kerran käynyt treenaamassa. Että siihen nähden on tosi tyytyväinen. Löysin kaikki rastit ja pääsin ehjänä maaliin. Se on hyvä. Kiitos. Kiitos. Ja nyt tästä sitten suoraan Riikalle tonne kisakylään, missä hän pyörii tällä hetkellä.
Täällä ollaankin melko lämpimissä ja ihanan tuoksuisissa tunnelmissa ja puhutaan vähän vapaaehtoistyöstä. Siitähän on viime aikoina puhuttu aika paljon ja mietitty, että riittääkö Suomessa enää väkeä talkoon töihin ja vapaaehtoishommiin. Ainakin täällä Jukolan viestissä ihmisiä on riittänyt yli 1700 talkoolaista mukana. Toimitsijapäällikkö Irma Hyvärinen, mistä se kertoo? No se kertoo valtavasta innostuksesta tehdä tämmöisiä ainutlaatuisia tapahtumia ja kokea jotain ihan erilaista. Meillä ehkä noin puolet tästä talkoolaismäärästä on jollain tavalla urheiluseuratoiminnan kanssa tekemisissä ja muu väki on ihan niin kuin sen ulkopuolelta tullutta, että halutaan kokea jotain uutta, erilaista, tehdä semmoisia asioita, mitä ei arkena tee, ja tästä syntyy myös semmoinen mahtava yhteishenki, joka sitten pitää tämän talkooporukan myös yhdessä ja sitouttaa tähän talkootyöhön. Onneksi on tämmöistä henkeä. Minkälaisia hommia teillä on ollut tarjota talkoolaisille? No mä laskin tänä päivänä, että niitä nimikkeitä, missä töissä talkoolaiset ovat tehneet, niin niitä on varmaan noin 100 vähintään. Täällä on ihan erilaisia niin kuin erikoisammatti-ihmisiä, on kysyntää sähkötöiden osaamiselle, on kysyntää markkinointiosaamiselle, on kysyntää ruoanvalmistuksen osaamiselle, rakentamiselle, ympäristöhuollolle, aivan siis kaikkea mahdollista. Täällä saa pistää rajat uusiksi ja tehdä semmoisia töitä, joihin ei törmää arkena. No täällä nähdään makkaranpaistoa ja me jäädään syömään. Meillä nimittäin luvattiin täältä vähän pyttipannua, niin päästään maistelemaan sitten, minkälaisia nämä talkoolaisten valmistamat ruuat on. Käykö kateeksi siellä ohjaamossa ja selostamossa? No käy. Tilaus tänne pari. Kyllä uppoisi ihan heittämällä menisi. Joo, oli muuten aika hauska tuo Jarno Pihlavainen haastattelu. Hän sanoi, että hän on pari kuukautta suunnistellut tässä ja veti ihan kelpo lailla tuon osuuden sijoitus päälle 500 hieman ja Musti Jauhojärven kanssa suunnilleen samassa vauhdissa reilu puoli tuntia hävisi ihan näille lajin valioille ja aivan tuoreen näköisenä, ihan kuin suoraan altaasta hypännyt suunnilleen. Kyllä, ja totta, eli kyllä tämä kertoo siitä, että ei tämä mikään Mission Impossible ole suinkaan, vaikka saattaa siltä TV-kuvan perusteella tuntua, eli ensikin vuonna niin rohkeasti vaan uusia yrittäjiä mukaan ja kokemaan metsän puolelta tämä Jukolan viestin tunnelma takaan, että kannattaa. Mm. Ja näitä joukkueita, jotka ovat jo jääneet aikaisemmassa vaiheessa, poimitaan Angelimen ankkuri 8,5 minuuttia kärjestä, sijoitus 45. siellä väliaikarastilla ja siinä perässä Hämeenlinnan suunnistajat Cevedalen, Stora Tuna, Fruliel, Hiisirasti, muun muassa siinä muutama poiminta. IL Tyrving siellä 59, yli 10 minuuttia kärjestä. Pyrinnön kakkosjoukkue siellä 60, Teemu Eerola lähes 11 kärjestä. UK Helleen Pääröömäri siellä viestinviejänä on ihan siinä kannassa. Ja poimitaan vielä Vehkalahden Veikot siellä 65, reilut 11 minuuttia kärjestä. Ja liettualainen Iktiisa on siinä sitten veven perässä. Siellä Tuomas Tinski Mattila, Jukolan voittaja 2006 Salosta, vie toista osuutta. Tero Föör, silloinen voittaja ankkuri, lähtee kolmososuudelle. Mutta Vehkalahden Veikkojenkin loiston ajat alkaa valitettavasti olla odotellaan seuraavaa. Takanapäin. Odotetaan seuraavaa sukupolvea. Basel Lando kohta tulossa minuutin päästä suurin piirtein väliaikarastille, eli eroa on jo 13 minuuttia. Liidinkö vielä vaikeudet jatkuu reilun minuutin Baasellandia perässä, eli kyllä Liidingön peli kärkeä ajatellen on pelattu lopullisesti. Niin, vielä tässä vaiheessa viestiä, me seuraamme näitä joukkueita, mutta voi olla, että tunnin parin päästä ei enää sitten seurata, ja syy on siinä, että ovat todella pudonneet kauas. Ja täällä sitten näitä muita suunnistajia tässä kärkeä siis odotellaan. Turun metsänkävijät kävi siinä 8 kilometrin kohdalla. IFK Muuras on ihan siinä kannassa. Ja nämä suunnistajat tässä ovat ensimmäisellä osuudella. Ja siinä oli 1366, poimitaan tosta noin. Tietysti Lauttakylän lujahan siinä oli. Arno Lehtoruusu näytti menevän tuossa kohdassa. Kalevan Rasti on toisella osuudella 8 kilometrin kohdalla kolmantena. Halden aivan perässä, Rens BK ja IFK Göteborg. Siinä on mielenkiintoinen nelikko. KR, Halden, Rens ja Göteborg. Rens BK:ta voi pitää pienenä yllätyksenä. Siellä Jesper
Lysel oli avaus. Lysel aloitti, tuli Tiumilassa ekana käri vaihtoon ja tällä kertaa toisena. Ja edelleenkin hyvissä merkeissä jatkuu Fredrik Ingelsson vie viestiä, mutta Lyselin kaksosista kovempi. Toinen panssarivaunun omistaja. Pojathan osti viime talvena vanhan venäläisen panssarivaunun. Mitäs pojat sillä tekee? Ajeli latoja päin siellä Bolneisin nurkilla ja kaataa metsää. Niin Jerker on pois pelistä, pitkäaikainen vaiva menossa, ja se kyllä heikentää tietysti Rens-PK:n kokonaismahdollisuuksia vahvasti. Ja tuossa sitten KV7:ntenä Lauri Silt ero kärkeen 57 sekuntia. Mutta hyvin Huovilan Jakke on tuossa nelikossa mukana, jossa sitten Hannu Airila, Freddy Gingesson ja Jonas Pilblad. Uko Denselin, Henrik Pettersson 1.5 minuuttia ero kärkeen. Lauri Silt teki siinä pienen oman reitinvalintansa ja jäi sillä nyt jonkun verran sitten. Eli nyt on minuutti tuohon letkan häntään eroa, ja se ei ole kyllä ihan semmoinen suoritus, mitä Laurilta odotettiin. Hän oli erittäin kovassa kunnossa tuossa keväällä. Voitti täällä Suomessa monia kisoja, mutta nyt tuntuu siltä, että on ehkä vähän kunto laskussa. Noi maailmankapin kisat tuolla Ruotsissa, Norjassa ei mennyt sillä tavalla hyvin, mutta katsopas mitä nyt tapahtuu. Siellä kaverit yrittää Parianne ja Holmberg osuvat tuonne polun päähän, ja vaikka näyttää, että helppo nakki sinne vaan tielle, niin ei se niin helppoa pimeässä olekaan. Ei kyllä aika lailla. Sivu ollaan menossa. Nyt tosiaan toisella osuudella ollaan näissä Jukolan yön pimeimmissä hetkissä. Christian Sand, Milos Nikodim, 1.40 kärjestä. Uko Tissaren, 2.5. Ja sitten Black Sea on siinä Halden SK kakkosjoukkueen perässä ja Christian Sandin kakkosjoukkueen. Haldenin kakkosen viestiä vie muuten vuoden 1993 muun muassa Jukolan voittain Shetty Björlund poika, 18-vuotias Håkan Radal Björlund. Tulee todella kova tulevaisuuden nimi. Ja paras kakkosjoukkue tässä vaiheessa juuri Halden SK. Christian Sand kakkonen todella yllättävän hyvin. Onko niin, että Christian Sandin ykkönenkin jo kyllä on hyvin on pullatuunissa Christian Sandilla, minuutti 40 ero kärkeen. Mutta tässä kakkosjoukkueessa nyt Sjur Hovi vie viestiä. Johannes Pohjala on sitten kolmannella osuudella. Hiidenkiertäjä Tomi Närvä 3.13 kärjestä. MS Parma Matti Koivisto heti siinä kannassa. Varek Lynx. Aleksi Leskinen, Lynxin viestinviejä ja Rajamäen Rykmentin kakkosjoukkue Matti Liukkonen siellä. Vajat 3.5 minuuttia ero kärkeen. Ja Liukkosen Matti on jäänyt nopeimmasta ajasta. Parjanteen Antti siellä vetää kovinta vauhtia edelleen, niin 3 minuuttia. Eli kyllä siellä kärjessä itse asiassa mennään erittäin kovaa. Ollaan otettu vähän ratamestarin ihan aikaa kiinni. Ja nyt nähdään, Lauri Silt kuittaa. Eli tällä välillä kyllä näkisin, että toi suora reitinvalinta on lähtökohtaisestikin paras. Turha lähteä tuonne tien päähän yrittämään. Ja Laurihan kuittaa tämän koko porukan ja on kohta kisan kärjessä. Se oli ehkä KV:lle, Lauri Sildille ihan hyväkin, että ei ollut tuossa letkassa. Sillä nyt sitä Tumen ja IFK Muurasin viitoittamaa tietä ovat sieltä Kalevan Rasti, Rens BK ja Halden sekä IFK Göteborg tulossa. Ja KV Lauri Silt oli 1.23 kärjestä ja nyt pyyhkäisemässä vähintäänkin kantaa, jolle ei ole. Ei kun edelle. Se oli lähes 2 minuutin koukku, minkä kaverit tässä teki. Et siinä hiukan homma herpaantui ja ajauduttiin siellä tiheikössä aivan sivuun. Ja itse asiassa näyttää, että heillä on vielä tuo rastiottokin tuottaa hiukan tuskaa. Ja nyt Järla. Meibum. Joo, mutta vähän on tullut lisää. Ja Suomisen Miika siinä, Rajamäki mukana myöskin porukassa. Nouski. Ja tanskalaisporukka Paan Orhus. Ei ole aivan yhtä kova kuin naisten nippu, mutta kyllä tuonne 20 sakkiin tässä kisassa saattaa nousta. Jevle. Ja siinä nähdään nyt. Viimeisimpänä oli tuossa. Laurilla puolen minuutin kaula. Yhtäkkiä tilanteet muuttuu. Eli tämä on yösuunnistusta parhaimmillaan. Ja nyt on kyllä hiidenkiertäjien Tomi Närvällä kyllä haasteita. Hän lähtee aivan väärästä kohtaa tuosta polulta pois. No nyt ja löytää varmaan tuosta ojasta kiinni. Osuu tuohon ojaan, mutta huomaako, että millä ojallaan voisi kyllä myös kuvitella, että on just tuossa rastiväliviivalla olevalla ojalla, mutta varmasti vilkaisee siinä kompassia, että hetkinen, tämä oja menee suoraan kohti pohjoista.
ja huomaa siitä ja lähtee kääntämään, mutta ajautuu kyllä aikamoiseen vitelikköön ja siinä menee varmasti minuutti ylimääräistä. Kato, nyt. Manchesterin pojat KV 40 sekuntia Kalevan Rastia edellä. Eli näin Lauri Sildin suoraviivainen suunnistus on tässä tehnyt hienon vedon ja kaappasi kärkipaikan haltuunsa. Ja nähdään tuossa todellakin hidenkiertäjien täplästä, että miten hitaaksi toi meno muuttuu sitten tuolla tiheikössä suolla, niin se on noin puolet hitaampaa edetä. Tuossa kalliolla nämä huippumiehet etenee tuommoista 4 minuutin vauhtia ja tuolla suolla pusikossa sitten, niin se vauhti on puolet hitaampaa, eli sinne ei paljon kannata vapaaehtoisesti mennä. Ja täältä taaempaa siis Malung siellä 35-20 kärjestä, Södertälje 5-50 kärjestä, UK Trian 6 ja sitten Vaajakoski Petteri Huikko ontuu kyllä pahan näköisesti, on kolauttanut nyt jalkansa johonkin. Se on siinä nyt. Aika raju, vielä pitää siitä. Eikä oikein vielä on 5 kilometriä matkaa maaliin ja Vaajakosken tilanne näyttää kyllä surkealta nyt. Harmin paikka. Petteri Huikko nyt toisella osuudella on osunut, kenties kaatunut pahastikin siellä ontuen tulee. Jani Lakanen siis vaihtoi KV:hen ja Pasi Ikonen pitää välivuotta nyt, vähintäänkin nyt yhtä välivuotta sitten. Ja sillä tavalla Vaajakosken terä heikentyi viime vuodesta. Tiumilla se joku oli 13. Petri Saari, Lasse Kautto, Antti Anttonen, Jonne Lakanen ja Pavel Kubat ovat muut suunnistajat tässä, mutta tuo oli nyt tuo Petteri Huikon tilanne. Se oli huolestuttava. Ja nyt ero jo lähes 7, sitä tulee koko ajan lisää ihan valtavasti. Eikä käy kateeksi tämmöisessä viestissä. Ei tuu mieleenkään ruveta keskeyttämään, ellei tilanne ole todella paha. Ja kyllä Petterillä on sieltä pitkä matka maaliin vielä 5 kilometriä. Kipeällä polvella. Turun metsänkävijät JFK Muuras olivat vielä kärjessä, mutta niin kuin näimme tuosta oivasta GPS-kuvasta, niin Tampereen KV Lauri Sild on noussut kisan kärkipaikalle. Hienosti vaihtelee tilanne. Kyllä, tähän mennessä oltiin tosiaan edetty noin minuutin ratamestarin ihan enää aikaa nopeammin. Oltiin käytännössä otettu se ero kiinni, joka aikalaisuudella muutama minuutti jäätiin, mutta nyt sitten kärkimiehet tekee virheitä ja kyllä mä oon ihan varma, että tässä nelos- ja vitososuuksilla vielä tullaan, tai anteeksi, kolmos- ja nelososuudellakin vielä tullaan pieniä kupruja näkemään. Ja tässä listaa sinne 30 parhaan joukkoon. Nyt on tosiaan Petteri Huikon jälkeen, Vaajakosken terän jälkeen, sinne ei ole tullutkaan joukkueita enää tuolle väliaikarastille. Ja tässä sitten juoksukuvaa jälleen maastosta. Ensimmäiseltä osuudelta on tullut 1025 joukkuetta vaihtoon. Ja koko ajan näitä täällä kilpailukeskuksessa näitä suunnistajia tulee avausosuudelta. Siellä parjantaja Antti vetää kalliota tyylikkäästi ja Muuran mies siinä tiukasti tuntumassa. Kaunista kalliomaisemaa ja ikään kuin tuolla vähän alkaisi taivas vähän jo taustalla valaistua, mutta saattaa olla näköharhaa. Aivan pilkkopimeältä näyttää maisema ainakin täältä selostusstudiosta katsoen. Niin kyllä vauhti nousee huimasti, kyllä Varjanne pistää siinä tossua toisen eteen, kun päästään tänne tasaiselle kalliolle. Siinä oli aika tiukka nousu tänne Kukkulan laelle äsken, mutta Timpe pysyy tuoreilla jaloilla siellä hyvin porukoissa mukana. Ja siinä sitten kolmannella osuudella tulee pitkää yötä vetämään Doug Tully joukkueen viestinviejänä, joten sillä tavalla ihan kelpo meininki tällä hetkellä mustapaidoilla. Täällä tuli juurikin vaihtoon SK Pohjantähden, sanoitko vitosjoukkueen edustaja Tommi Sillanpää, kunniakkaasti avausosuudelta. Vähän puuskututtaa. No aika raskas oli. Hankala oli vihreitä ja oli siellä märkääkin. Minkälainen suunnistustausta sinulla on? Parikymmentä vuotta kuntosuunnistusta ja Jukolaa ja kansallisia kisoja. Että ei sen kummempia. Minkälainen Jukola-historia sinulla sitten on? 97 lähtien.
Mikä saa aina mukaan tänne Jukolan yöhön? No se on tämä tunnelma ja kaikki ihmiset täällä. On tämä aloitus on mahtava osuus. Mikä on vitosjoukkueen, SK Pohjantähden vitosjoukkueen tavoite? Jos päästäisiin 1000 paremmalle puolelle. Se on hyvä tavoite, ainakin varmasti nautitaan yöstä. No kyllä nautitaan. Kiitos. Vähän pitää muiden kiristää, sillä joukkue on nyt siellä 1027. Joo, aika lailla Tommi on siinä niin kuin hoitanut osuuteen. 5 per osuus, niin se on sitten siinä. Tommi ja mä. Ja täällä on tosiaan jännä paikka ja siinä odottavan aika on pitkä tuossa vaiheessa. Siinä on vielä reilut 700 miestä puomilla venttaamassa omaa vuoroa. On siellä muutama nainenkin seassa. Tuossa aloituksessa muuten huomattiin, kun nähtiin niitä, katsottiin sitä lähtökiihdytystä, niin yllättävän paljon siellä pitkiä ponihäntiä heiluja. Että kyllä näitä naisjoukkueita vielä 10 vuotta sitten naisten suunnistus tässä Jukolan viestissä oli sallittua vain poikkeusluvalla, mutta näin tämä maailma muuttuu ja muistaakseni muutama vuosi sitten laskettiin, että oli 10 naisjoukkuetta mukana ja nyt ihan näitä puhtaitakin naisjoukkueita kyllä. Useampia kymmeniä ja todella monissa työpaikkajoukkueissa sitten on ihan unisex-tiimejä, että siellä on muutama nainen ja sitten miehiä täytteen. Joo, se tuli huomattua tuossa tosiaan, että siellä on muun muassa joukkueen numero 1617 on tämä 90s Biff Ladies, eli Paraisilta. Siellä on ykkiskunnoilla ollut tuossakin porukassa mukana, tai en tiedä oliko avausosuudella, mutta on kuitenkin joukkueessa Koskivaara on mukana ja tämmöistä. Kyllä näitä itse asiassa näitä hegemonia joukkueita, vanhoja Pyrinnön porukoita. Pyrinnön tytötkin on tässä, Lotta Karhola, joka oli Pyrinnön avausosuuden suunnistaja, niin vetää vielä, tuplaajakin on vielä paljon. Kyllä tämä se on jännä kyllä, koska näille urheilijoille varsinkaan, kenellä on tavoitteita vielä kesälle niin, ja syksylle, niin tämähän on ihan järjetön urakka. Tästä kestää palautua, kun 2 juoksua kisaa vetää tässä, niin se on päiviä, jollei muutamia viikkoja, kun tästä toipuu, mutta silti poltetta on päästä tänne kokemaan tämä yösuunnistus Jukolan viestissä. Naisten viesti on oma kilpailunsa, mutta kyllä tämä yösuunnistus ja nämä pitkät osuudet on se, mikä monia vetää rajusti puoleensa. Ja toinen asia, mikä tuli huomattua tuossa, kun selasin näitä osallistuvia joukkueita, että siellä on aika paljon tällaisia sukujoukkueita tai perhejoukkueitakin. On Etulan veljekset, Pyyparvi, Hyyppä. 007 Hyyppä itse asiassa joukkueen nimi, sitten on Rastiketut Team Leinonen, ei ole meidän toimittaja Simo Leinonen kuitenkaan joukkueessa, Gustafsson Seven on, sitten tietysti nämä Koposen 7 veljestä, jotka olivat meillä seurannassa silloin, olisiko ollut Vantaalla. Se on aito, todella aito veljessarja, eli siinä on pelkästään veljeksiä. Sitten on Rauhansalotkin vielä, tällaisia. Kyllä näitä on, mutta suurin osa on siinä on vähän laajennettu perheen käsite. Ei ole ihan ydinperheestä kysymys, mutta Koposen veljekset vetää kyllä aivan autenttisella veljessarjalla. Sitten on muuten tämä Coombs-klaani isosta Britanniasta. Kaikki on Coombseja. Jaha. Eli nyt Celsius, Olli, Barbie, Sakari. Kuulostaa aavistuksen keksityltä, nimittäin en tiedä kuka ne keksi, oliko selostaja vai kaverit itse. Mutta joukkue on täällä 1186. Joo, huikea nähdä se, että nyt alkaa tulla myöskin näitä ulkomaalaisia veljessarjoja. Kyllä tämä laajenee tämä meininki tuonne Suomen rajojen ulkopuolelle vahvasti. KV johtaa Lauri Silt. Ja siinä Huovilan Hamppi tulee siinä toisena. 7 kyllä vetää tyylikkäästi. Christian Sand, Milos Nikodim siinä kannassa. Ja missä on Kaleva Rasti? KV Halden ja Christian Sand. Peräkkäin jo. Huovilla, joka vielä viime vuonna edusti Kalevan Rastia, niin on nyt jättänyt sitten vanhan seurakaverinsa Hannu Airilan taakseen. Mielenkiintoista nähdä, paljonko sitä eroja tulee. Nyt on 6 joukkuetta 11 sekunnin sisällä. Ja tämä Denzel on kyllä monelle varmaan aika vieras nimittäin joukkue on tuolla Tiumilassa 10 sakissa keikkunut monena vuotena, mutta Jukolassa ei ole toistaiseksi vielä mainittavaa menestystä tullut. Siinä Jonas Pilblad, IFK Göteborg, tämän vuoden Tiumilan voittaja, edelleen hyvin kuvioissa mukana. Ja missä Kaleva Rasti taitaa tulla siinä? Ei ole vielä Linnee. Joo. Oliko Linneellä Mats Troeng peräti tällä? Vai Jan?
Jantroeng taisi olla. Taitaa olla Jantroeng, joo, todellakin. Joo, kyllä näin on. Joo, Mats Troeng ei sentään enää mahdu joukkueeseen. Ja siellä, Airilla. Siinä yhdeksäntenä reilu minuutti ja kärjestä. Ja Muura pudonnut tänne nyt. Siinä on ollut kinkkisiä pisteitä tässä edellisen parin kilometrin matkalla. Ja nyt on tullut vähän eroja. KV, Halden, Kristiansson, Rens BK, Turun metsänkävijä, UK Denzel. Aivan yhdessä kuusi joukkuetta. Sitten pieni ero, 43 kärjestä, IFK Göteborg, 52 UK Linnee. Kaleva Rasti reilun minuutin, IFK Muura sitten KRn perässä. 10 joukkuetta ja tämä mun henkilökohtainen seuranta kertoo, että ihan just tässä ei ole seurattavia näitä Kepsi-seurannassa olevia joukkueita tulossa, mutta saattaa olla, että täällä on muutamia porukoita vielä, kenellä tätä seurantalaitetta ei ole selässä. Ja suorastaan hevosia lähtee sitten aikanaan kolmannelle osuudelle. KV:lla Jani Lakanen, Haldenilla Fredrik Portin, Christian Sandilla Baptiste Rollier, Rens BK:lla Dimitri Poljakov. En tiedä, minkälainen isku löytyy häneltä, mutta Tumella Dag Chali, Denzelnilla Pavlo Uskvarok, Göteborgilla Juhan Höistrand, UK Linnella Albin Riedefeld, Kalevarastilla Filip Adamski ja IFK Muurasilla Graham Priestwood. Tuttuja nimiä, ihan valiomiehiä. Maajoukkue, monen eri maan maajoukkue kamaa sinne on työnnetty. Että on Jukolassa on 21 eri maasta joukkueita, mutta nopeasti tuossa Räknällä nyt kyllä ainakin tuplamäärä on sitten kansallisuuksia, joita on edustettu. Että tässäkin on monta suunnistajaa maista, josta ei omaa joukkuetta sitten kuitenkaan ole tänne kisaan lähtenyt. Joo, se on ihan totta. Ja nyt uudet maat, joista on siis joukkue tässä Lounajukolassa, on Islanti ja Luxemburg. Kyllä, näin on. Ja siellä Kristiansand. Kristiansandin kakkonen. Sure Hovi. Niin, ykkönen hän on erittäin hyvin. Mm-hmm. Milos mukana. Nikodin vetänyt mahtavasti. Todella hyvin. Uko Tiissaren. 3.17. Sieltäkin saattaa tulla vielä ihan hyvin Matias Merts kolmannella osuudella. Ja tämä Black Sea UK Mustanmeren pojilla Mihail Kuleshov 3.22 kärjestä. Joo, kyllä venäläiset on kerännyt sieltä Etelä-Venäjältä itse asiassa Mustanmeren rannoilta, sieltä Sotsin kulmilta, niin siellä on kova suunnistuskulttuuri ja sieltä löytyy näitä tekijämiehiä ja hienoa saada venäläisjoukkuun näin hyvin asemiin. Halden SK kakkosjoukkue siellä 14. Ja tässä siis avausosuuden suunnistajia maastossa. Siellä kysellään vähän koodia ja matka jatkuu. Joku saattaa vähän kirmatakin välillä, koittaa pudottaa siitä, että... Joo, nämä kaverit on ollut tuon 2.23 nyt matkalla, eli kyllä siinä alkaa vähän tossu tietysti painaa. Paarekin jälleen Vyacheslav Mukidinov. Muistaakseni tämän seuran valmennuspäällikkönä hoitelee kakkososuutta ja ikallisten nouseva voima. 4.18 Eetu Savolainen siellä. Hyvin vetää Savolaisen Eetu. MS Parma. Perässä Rajamäen Rykmentti, Järla, Rajamäen kakkosjoukkue, Pan Orhus, Fossumi kakkosjoukkue, Lynx ja NTNYI. Göteborgin Majornan kakkosjoukkue siinä 25. Äärla IF siellä 26. Rykmentillä hyvä meno päällä tällä hetkellä, siis Miika Suominen ykkösjoukkuessa 4.30, ero kärkeä kakkosjoukkue ihan siinä kannassa. Ja hiiden kiertäjät vasta siinä. Tomi Närvä, nyt ero kärkeen yli 5 minuuttia. Joo, sitä on tullut koko ajan tasaisesti lisää ja hän on nyt putoamassa myöskin vähän tästä porukasta, eli Tomi Närvällä ei ole ollut kyllä ihan paras kulku jaloissa eikä suunnistuskaan. Muutama pieni virhe siellä matkan varrella on nähty. Hiiden kiertäjillä Närvän jälkeen Oskari Liukkonen, sitten Matti Kivelä, Olli-Pekka Koistinen ja sitten Novikovin veljekset. Vallu ensin ja sitten Leksa Leonit ankkuriosuudella. Hiiden kiertäjät menetti silti veljekset tuonne KV:hen tänä vuonna. Se on tietysti todella kova isku heille, eikä missään nimessä ajateltukaan, että he ihan kärjessä olisi. Mutta
toki sinne 10-15 sakki, jos täydet mahdollisuudet. Ja Söder Telje siellä 28, Kent Olsson 5-52 kärjestä. Maalung siellä 36-05 kärjestä. Se alkaa olla kyllä sellaisia paikkoja, että tuossa on niin kovia menijöitä vaan kolmannella osuudella, että näillä joukkueilla ei ole enää jakoa. Tekisi mieli näin sanoa. Kyllä täältä vaaditaan todella kovia suorituksia, jos täältä tuonne kolmannen osuuden kärkikahinoihin noustaan. Ja täällä kilpailukeskuksessa samaan aikaan lähes yhtenäinen jono tulee ensimmäiseltä osuudelta vaihtoon. Otsalampuissa näyttää olevan hyvin virtaa joka ukolla. Mutta tossuissa ei enää se virran määrä ole ihan sitä luokkaa, mitä siinä alkukiihdytyksessä. Että kyllä täältä osa tulee kyllä todella ontuen vaihtoon. 1365 joukkuetta vaihdossa ja siellä ranskalaisjoukkue Lige Laurent de Co. 1 tunti 8 minuuttia kärkeä perässä nämä tällä hetkellä saapuvat joukkueet. Paimion rastipäälliköt sieltä tuossa paikallisväriä. Ja Joonas Hemmilä. Kyllä. Soilikin suunta. Aapo Koski. Ja Sotkamo Jymyn kakkosjoukkue Ilkka Härkönen. Täällä kärki toisella osuudella tulee hetken kuluttua 11,5 kilometriin. Mutta siellä tehdään pientä koukun tapaista. Mutta Halden Jarkko Huovila leimaa ensimmäisenä. Hienoa. Jarkko Huovila johtaa Uko Denselnin Erik Pettersson kannassa. Kristiansandin Nikodim seuraa. Metsänkävijöiden Parjanne. Sitten KV Sild. Göteborgin Pilblad. Sitten Rens BK Korjaan Ingelsson ja Ukollinen Jan Trönk. Kärki kahdeksikko 13 sekunnin sisään. Ja nyt mielenkiintoista nähdä, missä vaiheessa Hannu Airila leimaa korttinsa tuohon leimauslaitteeseen. Ero oli äsken se minuutin luokkaa. Kyllä. Ja nimittäin on kyllä niin, että varmasti Filip Adamski haluaa, ja siinä tulee. 48 ja IFK Muuras on siinä heti kannassa. Mieluummin Filip Adamski varmasti lähtisi tuohon ihan kärkiletkaan mukaan, mutta Hannu ei ole ihan pystynyt aivan huippupaikkaa lataamaan tähän, mutta toki erittäin hyvän suorituksen Hannu on tässä tehnyt, ja koko tämä nippu kärkikymmenikki on juossut tämän oman osuutensa tuommoiseen 1,5 minuutin haarukkaan, eli tasaisia vahvoja vetoja täällä kyllä tullut. Ja Hannu Airilalla poikkeuksellisesti nyt toinen osuus. Hänhän on nelososuuksia vetänyt tässä järjestään. Ja hetken kuluttua koittaa toinen vaihto. Ja hyvin tasaista siis. 8 joukkuetta 13 sekunnin sisään. Kaleva Rasti sitten 9. ja IFK Muuras 10. tuolla edellisellä väliaikarastilla. Ja kuka sieltä kiihdyttelee? Halden Jarkko Huovila. Tässä näin. Siitä lähti David Brickhill Jones seuraamaan uljaasti askeltavaa Jarkko Huovilaa. Ja Huovila on nousukunnossa. 40 kaveri hyvin jaksaa siitä sillalle. Ja vauhdikkaasti UK Denselnin Erik Pettersson vaanii siinä perässä. Kovaa tulevat. Ja Huovila oli kyllä mies paikallaan kakkososuudella Haldenin joukkueessa. Aivan mahtava veto. Kolmannella Fredrik Portin. Ja nyt askelta. Jalka nousee hienosti. Sieltä tulee Huovila kuin maileri konsanaan. Siinä ei paljoa mitään koukkupolvijuttuja kannata vielä viritellä nelikymppiselle Huovilalle. Hyvin vauhdikkaasti norjalaisjoukkueen värit kärkipaikalla. Jarkko Huovila. Haldenissa siis 3 suomalaissuunnistajaa tämänkertaisessa Jukolassa. Huovila, Portin ja Haldin. Ja nyt Huovila toiselta osuudelta keula paikalla vaihtoon. Aivan mahtavasti Uko Denseln aivan tuntumassa. Portin pääsee ensimmäisenä matkaan. Ja katso minkä eron Jarkko Huovila repäsi 10 sekuntia. Parjanne oli viimeisellä väliaikarastilla 4 sekuntia perässä ja nyt sitä on 13. Kyllä Jarkko on kyllä hienoa vanha maajoukkuekaverin menoa katsella näin sitä
näin sitä edelleen painetaan, vaikka ikä on mittarissa, niin kyllä. Ei tullut missään. Ja siitä lähti Fredrik Portin, keskimatkan Suomen mestari, lähtee matkaan. Portin on hyvässä vireessä, Jakke revitti hienosti, Erik Pettersson siinä onnittelee, että kyllä, se oli ihan hurja kiri. Ja Halden on nyt se joukkue, jota tässä muut jahtaavat. Denselne sekunnin perässä, Turun metsäkävijät 13, Kristiansand 16, IFK Göteborg 21, KV 28, RES BK 29, UKO Linné 30 sekuntia kärjestä, Kalevan Rasti 9. tasan minuutin kärjestä. Joten se oli kyllä tiukka repäisy, siinä tuli tusinan verran sekuntia lisää niin, esimerkiksi. Moni joukko näihin muutamiin porukoihin 20 sekuntia tuolla viimeisellä. 600 metrillä. Kyllä Jarkko varmaan siinä kävi vähän niin kuin Mietaalle silloin vuonna 72, että tajus, että nyt tullaan kärjessä vaihtoon, niin siinä sai semmoisen hurmoksen päälle ja se kyllä askeleista näkyy. Oli kyllä uljaan näköistä menoa. Ja siinä nojailee puomiin Hannu Airila, mutta nyt Jarkko Huovilainen haastattelu Halden SK Keulilla. Täällä taputellaan toisiaan. Jarkko Huovila, Halden, tuli tuolta aikamoista kyytiä vaihtoja, repäsit vielä vähän eroa siinä lopussa. Minkälainen taival oli tänään? Oli hyvä taival, että oli pirun hienoa suunnistusta, varsinkin yösuunnistusta. Että alussa mentiin kovaa, että mä vaan yritin pysyä porukassa mukana. Sitten tuli hajonnat ja tiheiköt ja siellä sitten tuli Hannun peisissä kiltisti. Sitten tuli vähän pummi ennen noita viimeisiä hajontoja, mutta en tiedä ihan tarkkaan, mikä tilanne on siinä, kun tultiin viikalle TV-rastille, mutta onnistuin siinä sitten hoitamaan oman tonttiin. Tuliko kannustusta teillä kuitenkin 3 suomalaista joukkueessa? Tuli ihan kiitettävästi, että kiitos vaan kaikille. Kiitos. Otetaan tästä sitten Hannu Airila saman tien mukaan haastattelu. Mitenkäs sinun reissu sujui? No kiitos. Oli kyllä tosi hienoa suunnistusta, että täyttä nautinta alusta loppuun. Ja alkumatkastani mentiin siellä enemmän letkassa ja sitten tosissaan toi, mikä Jarkko sanoi, että tuli pieni virhe, niin siinä tuli sitten, että tein itse vielä pienen bonusrinkulan, että jäin siellä sitten letkan hännille ja viimeiset hajonat oli tosi tarkkoja ja se ei ollut mulla ehkä ihan niin sujuvaa kuin muilla. Ja en sitten nähnyt tätä kärkikööriä siellä loppumatkasta, mutta tuli se, minkä pääsi. Ja ihan tyytyväinen on. Teillä on menossa tuo historiallisen 4. perättäisen Jukolan viestin voiton metsästys. Miltä asetelmat tässä vaiheessa vaikuttavat? No kyllä se on semmoinen kuin pitääkin, että tämä seuraava yöosuus on aika ratkaiseva, että se on pitkä siivu, että sen jälkeen kun alkaa vähitellen valkenemaan, niin sieltä takaa tuskena noustaan kauhean korkealta. Kiitos oikein paljon. Näin kertoivat siinä Huovila ja Airila. Airila tosiaan pyörittää Kuopiossa kuntosalia tätä nykyään. On kuulemma niitä tankotanssitankoja siellä poistellut, että niihin ei pääse enää roikkumaan. Ja Vaajakosken terällä ollut tosiaan vaikeuksia, kun Petteri Huikko loukkasi jalkaansa ja nyt saattaa olla keskeyttäminenkin kai lähellä. Joo, sieltä tuli tieto nyt, että on ensiavussa ja voi olla niin huono tilanne, että sieltä ei enää maaliin tulla. Ja toki Vaajakosken terä, joka viime vuonna oli 5., niin varmasti kaverit kokee, että ei ole mieltäkään jatkaa, jos ero on 1,5 tuntia. Ja sitten kyllä Petterin kannattaa sieltä varmasti lähteä nyt sitten kyydillä pois. Valitettavasti näin on käynyt. Ja yllättävän harvoin näitä itse asiassa tapahtuu, että näillä kärkijoukkueilla isompia vammoja tulee. Eikä kaiken kaikkiaankaan. Vois kuvitella, että yösuunnistuksessa kolhuja tulee ja pieniä kolhuja tulee melkein kaikille, mutta harvoin mitään vakavampaa. Todella valitettavaa. Antti Parjanne, Turun metsäkävijät. Yösuunnistuksen erikoismies sanottiin tuolla selostamossa. Taas hyvä yösuunnistus sinulta. No se oli jo semmoista perusvarmaa tekemistä, että kiire ei ollut missään vaiheessa. Sai ihan omassa rauhassa suunnistaa. Rastitkin löytyi aika nopeasti. Joo, löytyi ihan hyviä. Yksi semmoinen todella
oravapolkukouluvirhe tuli, että lähdin tien päätä hakemaan ja avakallialta lähti semmoinen hyvä ura alaspäin, mitä ei ollut kartassa ja ajattelin, että se tuo siihen tien päähän, mutta siitä ajettiin isosti sivuun ja sitten siinä sai toi muu porukka kiinni. Joukkue hyvin mukana nyt kärkitaistelussa, mitäs tästä eteenpäin? No oma työ on nyt tehty, että ei tarvi muuta kuin siirtyä jännittämään tuonne, miten muut hoitaa homma. Kyllä rahkeet riittää. Katsotaan, miten tässä käy. Joo, katsotaan. Turun Metsän kävijät vaihdossa kolmantena. 13 sekuntia perässä kärkeä. Halden SK johtaa, Uko Densen toisena ja Tume kolmantena. Ja nyt Doug Chuli on siis kolmannella osuudella. Mutta hyvin tasaista on. 8 joukkuetta vaihdossa puolen minuutin sisään ja Kalevan Rasti 9. minuutin verran kärjestä. Ja Kalevan Rastin kannassa on IFK Muuras. Nyt on 28 joukkuetta tullut toiselta osuudelta. Siinä Mihail Kuleshov läksi UK:sta. Tuli tuossa. Se on niin hiidenkiertäjä, Tomi Närvä on siinä. Tässä näin. 6 minuuttia ero kärkeen. Ja Oskari Liukkonen nyt kolmannella vauhdissa. Matkalla jo. Mitä tekee Järlan Ulle Boström ero kärkeen 3.51? Kyllä mä uskon, että Ulle Boström tulee olemaan hyvin lähellä kärkeä vaihdossa ja se tarkoittaa sitä, että siinä porukassa saattaa olla tuommoinen 10-15 joukkuetta, mutta toki muistetaan, että hajonta on aika paljon ja latu on raskas, eli kyllä näitä kärkijoukkoita saattaa myös vastaavasti sieltä putoilla sitten alaspäin. Ja meillä on 6 TV-rastia, niin kuin hyvin tästä ruudusta näkyy. Nyt puhutaan siis tästä Jukolan pitkästä yöstä. Tämä kolmososuus on ihan vaativimpia tässä viestissä. No kyllä, tämä on se vaativin osuus ja sen takia tähän näitä kovia tykkejä on pistetty liikkeelle. Lähes 16 kilometriä yösuunnistusta, ihanne aika ratamestarilta 94 minuuttia ja tarkoittaa sitä, että ehkä 100 urheilijaa tämän parisataa klaaraa alle 2 tuntiin. Kertoo siitä, että kestävyysurheilusta on kysymys. Vierestä ohi taitaa siellä olla, siellä 20 joo osuuden perässä. Kyllä. Ja täällä Maalung mielenkiintoinen joukkue vähän taaempana nähtäväksi jää nyt sitten, että Jakob Löf siellä miten Jakob Löf pystyy, kova yösuunnistaja kyllä, mutta tuli Tiumilassa toiselta osuudelta kärjessä keväällä, mutta kyllä sitä eroa aika paljon on, mutta erityisellä mielenkiinnolla seuraan tuota Järlaa tosiaan, eli Ulle Boström lähti sen 4 minuuttia vajaat kärjen perään siellä 14, että mitä hän lähtee siinä tekemään, että se voi olla semmoinen vedenjakaja, että ne, ketkä on Boströmin perässä tuossa lähtee, niin he on niin kuin aika tekemättömässä paikassa. Et jos pääsisi lähtemään esimerkiksi MS Parman Peter Piel pääsi lähtemään 50 sekuntia perässä, että jos Koiviston Matti olisi minuutin aikaisemmin tullut vaihtoon, niin Parma saattaisi olla hyvässä lykyssä vaikka ihan kärkikahinoissa tämän kolmasosuuden jälkeen, mutta paha pelkään, että Peter Piel ei tule Järlan selkeä eikä näiden kärkijoukkueiden selkiä tässä osuudellaan näkemään. Ja tällä osuudella pääsimme kuulemaan sitten kuiskailua tuolta metsästä, sillä Johannes Oikarinen on siellä radioon.